Hyvää iltaa, hyvät ystävät, ja tervetuloa pörssi-iltaan. Todella hienoa, että meitä on näin monta täällä vielä illalla paikalla hienojen 2 veropäivän päätteeksi. Ja meillä onkin 4 hyvää yhtiötä täällä esittelemässä toimintaansa niin, että me on hieno ilta tiedossa. Minä olen Sari Lounasmeri, olen Pörssisäätiön toimitusjohtaja ja toimin tässä illan puheenjohtajana. Pörssisäätiön tehtävä on edistää arvopaperisäästämistä ja arvopaperimarkkinoita. Rahoituksen säätiö saa omistamansa pörssitalon vuokratuotoista, eli se, mitä säätiö käytännössä tekee, on erilaista talousosaamisen edistämistä, säästämisen ja sijoittamisen edistämistä, ja pyritään mahdollistamaan sitä, että yritykset voisivat saada kasvuunsa rahoitusta, ja meillä kotitalouksilla olisi mahdollisuus olla sijoittamassa ja sitä kautta vaurastumassa ja rahoittamassa sitä yritysten kasvua. Ja sen takia juuri tällaisten kohtaamisten järjestäminen, kun nämä pörssi-illat, on meille hirveän tärkeää. Ja ollaan tosi iloisia, että täällä on paikalla sekä yhtiöiden edustajia että kaikki me kuuntelemassa, mitä heillä on kerrottavaa. Kuitenkin kun ollaan täällä verotapahtumassa, niin mä ajattelin, että pohditaan pikkusen sitä sijoittajien verotusta ja vähän verrataan sitä joihinkin asioihin. Mietitään sitä, että jos esimerkiksi 100 000 euroa liikkuu. Usein ajatellaan, että on hyvä verottaa juuri silloin, kun raha on liikkeellä, ja silloin siitä sitten voidaan osauttaa veroa. Jos joku saa palkkaa veroa, jos palkkaa saa, kuinka paljon siitä menee veroa? Entä jos kyse on jostain muusta pääomatulosta, vaikka vuokrista, mitä se tarkoittaa? Tai sitten jos se raha maksetaan yrityksen kautta, eli yritys maksaa siitä veroa, saaja maksaa osinkoveroa. Nyt kun me tätä taulukkoa katsotaan, siitähän nähdään hyvin, että mihin me yhteiskunnassa kannustetaan ihmisiä. Me nähdään, että ansiotuloista, siitä jos raha saa palkkana, niin siitä maksetaan kaikista kovin vero. Sitten jos toimintaa tehdään pörssiyrityksen kautta, eli se pörssiyritys maksaa siitä 100 000 tietysti ensin 20% veroa, siitä lähtee 20 000 euroa, sen 80 000 se sitten tässä meidän kuvitteellisessa esimerkissä voi jakaa niille osakkeenomistajilleen. Osakkeenomistajat maksavat siitä sitten osinkoveroa, joka Suomessa on aika erikoinen järjestelmä meillä, kun se osinkovero riippuu siitä, onko se yhtiö pörssiyhtiö vai pörssin ulkopuolinen listaamaton yritys. Se verokohtelu on erilainen siitä riippuen. Saaja maksaa osinkoveroa ja sitten päädytään loppujen lopuksi siihen, että yhteiskunta on siitä 100 000 eurosta saanut 42 100 euroa ja sitten loput on tietysti tullut sitten sille lopulliselle saajalle. No sitten jos se yritys ei ole listattu, niin silloin se verokohtelu vaihtelee hirveän paljon. Siihen on vaikea laittaa yhtä lukua, joten mä oon laittanut sen luvun, mikä on se summa, mitä vähintään, jos on ikään kuin järkevästi yrityksen näkökulmasta se verotus suunniteltu, niin mitä vähintään yhteiskunta saa. Yhteiskunta saa vähintään 26 000, eli yritys on maksanut sen 20 000 veroa ja osingon saaja sitten vähintään 6 000. Eli sikäli me tavallaan tässä kannustetaan tietysti semmoisiin monimutkaisempiin rakenteisiin, jos me ajatellaan vain sijoittajan näkökulmasta sitä maailmaa. Ja se on tietysti vähän huono juttu, että mieluummin näkisin, että se verotus ei riippuisi esimerkiksi siitä, että onko yritys listattu vai ei. No, mihin me kaikista eniten kannustetaan, missä se ero on kaikista suurin, on tietysti erilainen tämmöinen veikkaamistoiminta. Eli lottovoiton vero on 0. Ja se on oikeastaan aika erikoinen juttu, että monessa maassahan kuitenkin tämmöistä monenlaista rahapeliäkin verotetaan. Ja siinä on tietysti vähän erikoista se, että miten me ollaan sitä ajateltu, että tämmöinen, missä ikään kuin sitä panos on hirveän pieni, ja tietysti meistä hirveän moni sitä harrastaa, jolloin tietysti moni varmasti näkisi sen mielellään verottomana, mutta todennäköisesti sen käyttäytymiseen ei kauheasti vaikuttaisi se, vaikka sitä verotettaisiin. Niin se on tietysti vähän erikoinen meillä yhteiskunnallisesti, että me ikään kuin hyväksytään ne lottomiljonäärit, mutta sitten jos on sitten ottanut enemmän riskiä, panostanut enemmän rahaa tai ehkä tehnyt itse työtä, niin sitten niitä sitten verotetaan enemmän. Siinä toi niin Veikkaushan maksaa siitä verosta. Tämä on vähän hämäävä. Kyllähän se niin on, sieltä on maksettu verot, mutta näin heikkoa se on. Niin, ja saaja ei maksa sitä veroa. Joo. Suomi sitten saa. Ja sitten jos me katsotaan, että kuinka paljon pörssiosakkeiden omistajia meillä on, niin suomalaisista 800 000 suomalaista omistaa osakkeita suoraan omissa nimissään. Totta kai meistä vielä suurempi osa on tavallaan omistajina eläkeyhtiöiden kautta, toisaalta tietysti suomalaisina valtio omistaa, mutta jos mä ajatellaan, että suoraan omissa nimissään pörssiosakkeita omistavia on 800 000, eli 15% väestöstä omistaa pörssiosakkeita, mikä on hieno määrä.
Jos ajatellaan, että ketkä meistä sitten saa osinkoa, tietysti kaikki ei saa osinkoa, koska meidän salkut ei ole niin hyvin hajautettuja. Keskimäärin ihminen, joka omistaa osakkeita, omistaa 3 eri yhtiön osakkeita. Eli silloin tietysti on selvää, että kun kaikki yhtiöt ei jaa osinkoja, niin jokainen ei vuosittain saa osinkoa. Reilu 600 000 ihmistä saa vuosittain pörssiosinkoja. Näistä jos me katsotaan näitä osingon saajia, niin ne summat on yllättävän pieniä, kuinka paljon siellä sitten osinkoja saadaan. 400 000 ihmistä saa osinkoa, mutta se osinkosumma on korkeintaan 500 €. Eli sikäli aika pienistä summista me pitkälti sitten kuitenkin puhutaan. Jos katsotaan sitten tämmöistä rajaa, että kuinka moni saa pörssiosinkoja yli 30 000 € vuodessa, niin heitä on vain reilu 4 000 ihmistä. Että se summa jakautuu tietysti tai pyramidin alaosa on aika lavea ja toisaalta se huippu aika kapea. No mistä ne osingot loppujen lopuksi tulee, tai miten sitä vaurautta yhteiskunnassa luodaan? Tietysti aluksi yrityksille asiakkaat on ne, jotka sitä rahaa maksaa, jotka on ne tärkeimmät. Asiakkaalta ensin saadaan myyntituloja, sitten sitä rahaa käytetään monenlaiseen asiaan. Maksetaan raaka-aineiden toimittajille, erilaisille alihankkijoille, tavaran toimittajille, palveluntarjoajille. Se on yksi rahavirta. Toisaalta sitten maksetaan tietysti työntekijöille palkkoja. Kolmanneksi yhteiskunta saa omansa, eli veroja, erilaisia muita maksuja. Ja sitten lopulta on tietysti korkoja. Useimmat yritykset on ottanut lainaa, joten siellä lainanantajille maksetaan. Ja sitten katsotaan, että jäikö jotain jäljelle. Sitten jos jotain on jäänyt jäljelle, niin se voidaan jakaa osakkeenomistajille osinkoina. Niin kuin me tiedetään, niin tietenkään se ei mene vuosittain täsmällisesti. Se totta kai tarkoittaa sitä, että sinne on voitu kerryttää niitä voittovaroja aikaisempinakin vuosina, joita sitten jaetaan. Että sitä ei tietysti vuosittain tarvitse tehdä näin täsmällisesti, mutta tietysti se tarkoittaa sitä, että omistaja on se, joka siellä lopussa ottaa sen riskin, että jääkö sinne jotain, mitä sitten voidaan jakaa ja saada. Ja ne putken koot siinä näitä kokoluokkia vähän kuvastaa, että minkä kokoisista rahavirroista on kyse. Eli aika paljon on juteltu nyt tänä keväänä siitä, että onko ok, että jaetaan osinkoa. Mun mielestä se, mikä siinä näiden edellä mainittujen huomioiden lisäksi on hyvä huomioida, on se, että jos me muutettaisiin meidän järjestelmää niin, että ne kaikki rahavirrat jäisi siihen yhteen yritykseen, että osinkoja ei jaettaisi, niin silloin se tarkoittaa sitä, että me kuviteltaisiin, ja siinä tietysti motivaationa olisi se, että halutaan, että ihmisillä on esimerkiksi työpaikkoja, mutta silloin me kuviteltaisiin, että ne samat yritykset työllistäisi 10 vuoden kuluttua ihan saman verran kuin mitä nykyäänkin. Ja todellisuudessa tietysti jotkut yhtiöt kasvaa ja jotkut toiset ehkä ei. Ja se osingon jakamisessa mun mielestä hienoa on se, että se mahdollistaa sen, että sitä pääomaa kohdistetaan uudella tavalla. Eli silloin me tietysti osingon saajina voidaan toisaalta käyttää niitä rahoja kulutukseen, mikä on omalla tavallaan erittäin hyvä asia, ja siitä tietysti saadaan erilaisia verotuloja yhteiskunnalle, ja se luo lisää sitä kasvua. Ja toisaalta se, että me voidaan sijoittaa ne rahat uudestaan, joko siihen samaan yritykseen tai johonkin toiseen yritykseen. Ja todennäköisimmin me kaikki yhdessä massana toimitaan kuitenkin viisaammin kuin mitä joku yksittäinen päättäjä voisi toimia. Ja siinä, että me kohdistetaan ne meidän sijoitukset nimenomaan niihin yrityksiin, millä on parhaat tulevaisuuden kasvumahdollisuudet. Ja ne on juuri ne yritykset, jotka tulevaisuudessakin luo niitä uusia työpaikkoja. Että sikäli osingot on oikeastaan hirveän hyvä asia, paitsi että ne on ilon asia tietysti niille, jotka niitä saa, eli yksityisihmisille suoraan, jotka on osingon saajina, tietysti eläkeyhtiöille, jotka niitä osinkoja saa, ja sitä kautta me kaikki, valtio, joka on suuri omistaja, saa osinkoja, niin myös hyvä asia siinä mielessä, että se mahdollistaa sen, että se pääoma sijoittuu niihin mahdollisimman tuottaviin, niihin paikkoihin, missä on eniten kasvua, ja sitä kautta luodaan myös niitä uusia työpaikkoja. Nyt meillä on täällä 4 yhtiötä. Toki se osinko on myös sellainen kriteeri, mitä meistä useat käyttää sijoittajanakin, eli sikäli on varmasti mielenkiintoista kuulla, minkälaisia osinkonäkymiä, minkälaista osinkopolitiikkaa kyseiset yhtiöt sijoituskohteina tarjoavat. Edetään sillä tavalla, että kukin johtaja kertoo ensin tässä vartin verran omasta yhtiöstään ja tulee sitten tuonne haastateltavaksi. Meillä on mahdollisuus, koska meitä on näin hirveän paljon, niin saada parhaiten vastaukset meidän kysymyksiin sillä tavalla, että jos teillä on mielessä kysymys silloin esityksen aikana, niin laittakaa heti jo tekstiviestiä, niin silloin se tulee mulle tuonne punaiselle tietokoneelle ja voin mahdollisimman monta kysymystä sieltä sitten kysyä ja saadaan niihin meille kaikille vastaukset. Eli tässä mä kerron teille sen numeron, se heijastuu sinne kyllä kohta taas uudestaan, mutta se numero, mihin niitä viestejä voi laittaa, on 12147. Siihen viestin alkuun on tarkoitus kirjoittaa sana Porssi, niin silloin se tulee oikein perille, eli 12147 ja alkuun sana pörssi. Mutta pidemmittä puheitta lähdemme liikkeelle.
Meillä ensimmäinen yhtiö on Alma Media, jota meille tulee esittelemään toimitusjohtaja Kai Telanne. Tervetuloa. Kiitos Sari. Kiitos siitä, että saan olla täällä paikalla yhtiön edustajana. Minun puolestani myöskin lämpimästi tervetuloa teille kaikille tähän tilaisuuteen. 15 minuuttia on annettu aikaa, se on varsin lyhyt aika yhtiön läpikäyntiin, jonka johdosta ajattelenkin tehdä sen varsin tiiviisti. Tuolla ovensuussa luki, että 4 suurta pörssiyritystä, kiitos kutsusta tähän joukkoon. Tähän asti olemme olleet siellä midcapissa. Ehkä se tämän myötä lähtee sieltä liikkeelle. Alma Mediahan on yksi Suomen, joku sanoo, johtavista mediayhtiöistä. Mielellään itse sen tähän kastiin lukeudun tai luen myöskin. Muutama sana tästä yhtiöstä tähän alkuun lyhyesti. Pari sanaa toimintaympäristöstä, joka kaikki varmaan niin kuin tunnistamme aika haastavaksi kotimarkkinan osalta erityisesti, ja sitä se on ollut mediayhtiöiden näkökulmasta viimeiset 9 vuotta, voin sanoa tuosta finanssikriisistä lähtien. Muutama sana tiivistetysti Alman tulevaisuudesta, ikään kuin tie tulevaan, ja sitten otetaan tietysti kysymykset vastaan. Almahan on tällä hetkellä tuommoinen vajaan 300 miljoonan euron yhtiö, jolla on 2500 työntekijää 12 maassa. Päämarkkina on tietysti Suomi, josta meidän liiketoiminta on lähtenyt liikkeelle ja jossa suurin panos tänäkin päivänä on. Mutta sen lisäksi olemme laajentuneet Baltian maiden kautta itäiseen Keski-Eurooppaan, Tšekkiin, Slovakiaan, Puolaan, Unkariin, Serbiaan ja Kroatiaan lähinnä digitaalisilla markkinapaikoilla. Palaan tähän hieman myöhemmin. Meillä on 4 liiketoiminta-aluetta. Tämä on se, miten me se raportoidaan ulospäin. Suurin alue on aluemedia, eli perinteiset maakuntalehdet, paikallislehdet ja ilmaislehdet. Viime vuoden luvuilla 134 miljoonaa euroa. Tämä on alue, joka tietysti tämän teknologiamurroksen myötä sekä myöskin tämän kotimarkkinan heikon kehityksen myötä on ehkä eniten ollut turbulenssissa tässä viimeisen 10 vuoden aikana, ja varmaan sama tahti tässä jatkuu. Meillä on siellä vahvoja perinteikkäitä brändejä, jotka omalla alueellaan on erittäin voimakkaita ja varmasti myöskin kehittyviä tulevaisuudessakin. Oikea ylänurkka on meidän markkinapaikat. Nämä on täysin digitaalisia kuluttajapalveluita ja yritysten käyttöön tarkoitettuja palveluita, lähinnä kuluttajapalveluita. Etuovi ja autotalli on ehkä täällä Suomessa tunnetuimpia, mutta sitten tuolla ulkomailla meillä on LMC, Professia, Tšekissä ja Slovakiassa olevia rekrytointipalveluita. Eli me olemme aika voimakkaasti työvoiman kohtaannon kanssa tekemisissä, tarjoamme työnantajille mahdollisuutta löytää työntekijöitä ja taas päinvastoin työntekijöille mahdollisuutta löytää töitä ympäri Eurooppaa. Niillä alueilla, missä me liikumme, olemme johtava toimija tällä sektorilla. Sitten vasemmalla alhaalla on IL Media, reilu 40 miljoonaa. Tämä on meidän iltapäivälehden ympärille rakennut liiketoiminta, joka on voimakkaasti digitoitunut tässä viime vuosien aikana. Reilu 2 miljoonaa viikoittaista kävijää verkkopalveluissa, 80% suomalaisista suurin piirtein tavoitetaan viikkotasolla, ja siellä on sitten paljon tämmöisiä muita pienempiä palveluita mukana. Ja sitten oikea alanurkka on meidän business to business liiketoiminta, ammattijournalismi ja ammattitietopalvelut, joka nyt sitten kasvoi ja kasvaa tämän vuoden aikana uuteen kuosiin, kun integroimme Talentumin liiketoiminnan osaksi Alma Mediaa ja erityisesti osaksi kauppalehteä ja kauppalehtiryhmää. Tämän liiketoimintayksikön nimi on Alma Talent. Se tulee olemaan tuommoinen 130 miljoonan euron liiketoiminta. Ja näitä vahvoja brändejä, mitä tuossa nyt on mainittu, kauppalehden lisäksi talouselämää, arvopaperia ja tekniikkataloutta ja niin edespäin Suomessa, ja sitten vastaavia tuotteita Ruotsissa.
Palaan tähänkin hetken päästä. Meidän ehkä täällä niin kuin Suomessa vähän tuntemattomampaa on tämä meidän liiketoiminta tuolla ulkomailla, joka on erityisesti viimeisen 5 vuoden aikana kasvanut investointien myötä. Meillä ei 5 vuotta sitten tai sanotaan 6 vuotta sitten ollut juuri mitään liikevaihtoa ulkomailla, nyt sitä on vajaa 50 miljoonaa euroa. Ja erityisesti Alma Median kannattavuuden kannalta, jolla on tietysti merkittävä vaikutus sitten meidän osingonmaksukykyyn myöskin, tällä kansainvälistymisellä on ollut erittäin tärkeä rooli. Ja tänä päivänä meidän liikevoitosta melkein puolet tulee ulkomailta, tai sanotaan, että käyttökatteesta tulee jo kutakuinkin puolet, ja liikevoitosta reilu kolmannes ulkomaisista lähteistä. Suurimmat alueet meillä on Tšekki ja Slovakia. 1/3 henkilöstöstä tai 1/4 henkilöstöstä suurin piirtein on tällä hetkellä ulkomaisissa yksiköissä. Muutama sana markkinasta, mediamarkkinasta. En ota tässä nyt kantaa tähän tilausmyynnin kehitykseen enkä lukijamääräkehitykseen. Sen voin ehkä niistä sanoa, että lehtien levikit putoaa semmoista 5% vuositasolla tällä hetkellä. Sitä on tapahtunut jo pitemmän aikaa ja samoin sitten lukijamäärät, mutta sitten vastaavasti verkkolehtien ja mobiilimedian käyttö kasvaa niin, että meidän tavoittavuus itse asiassa pysyy ennallaan. Mutta tässä on mainonnan markkinan kehitys. Tuossa on nyt 3 käyrää, ehkä pikkusen epäselvä kuva, mutta jos tuota violettia katsoo tuossa, joka on mediamainonta Suomessa kokonaisuudessaan, siinä on viime vuoden luvut kuukausittain ja kumulatiivinen luku päättyy 2,5% miinusta. Eli jälleen kerran negatiivinen vuosi. Suomessa itse asiassa 9 viimeistä vuotta on tultu keskimäärin reaalihinnoin noin 5% miinuksella mainonnan markkinassa, joka tarkoittaa, että markkinointiviestinnästä Suomessa on finanssikriisin jälkeen lähtenyt noin miljardi euroa reilun 3 miljardin euron markkinasta ja se selittää hyvin pitkälti sen, että suomalaisilla mediayhtiöillä on ollut aika haastavat ajat tässä matkan varrella. Tämä on tietysti koskettanut myöskin Alma Mediaa ja tätä varten tietenkin sitten on tehty erilaisia toiminnan uudelleenjärjestelyjä. No, viime vuoden luvuista muutama sana. Meillä on huomenna yhtiökokous, kaikki Alma Median osakkeenomistajat lämpimästi tervetuloa sinne. Toivottavasti olette muistaneet ilmoittautua. Siellä käydään tarkemmin läpi vähän meidän aikaansaannoksia ja tuloksia, mutta tässä hyvin lyhyesti viime vuoden luvut. Meidän liikevaihto oli kutakuinkin edellisvuoden tasolla. Siellä oli positiivista ja negatiivista. Pääsääntöisesti meidän liikevaihdon lasku, tuommoinen 11 miljoonaa, tuo punainen palkki tuolla, se tuli divestointien seurauksena. Myimme Kainuun lehtiliiketoiminnan paikallisille toimijoille ja hieman liikevaihdon laskua myöskin sitten IL-median eli Iltalehden liikevaihdon osalta. Muilta osin kehitys oli erityisesti olosuhteisiin nähden erittäin hyvä. Talousmediassa hyvä liikevaihtokasvu ja samoin erityisesti meidän ulkomaisissa liiketoiminnoissa näissä digitaalisissa kuluttajapalveluissa. Ja tämän kehityksen myötä sitten liikevoitto hieman parani 23,4 miljoonaan euroon viime vuonna ja erityisesti tämä kansainvälisen liiketoiminnan hyvä kehitys aikaan sai sen, että tulosta saatiin ylöspäin ja tulospudotukset sitten perinteisen painetun median puolelta. Medialle on erittäin tärkeää nyt hallita transformaatiota perinteisestä painetusta mediasta digitaaliseen kuluttajakäyttäytymisen muutoksen myötä ja teknologian kehityksen mahdollistamana. Alma Media on lähtenyt ensimmäisenä suomalaisella talolla aikanaan tähän kehitykseen mukaan siinä 90-luvun puolessa välissä ja olemme aika pitkällä. Tällä hetkellä meillä on yli 1/3 liikevaihdosta digitaalista eli 35% ja itse asiassa tällä hetkellä jo selvästi enemmän, kun puhutaan ihan tämän päivän tilanteesta. Mutta 100 miljoonan euron rajapyykki meni viime vuonna rikki. Tämä on hyvä asia, ottaen varsinkin huomioon sen, että tämä kasvu on ollut meillä hyvin kannattavaa. Eli voin sanoa sen, että digitaalinen liiketoiminta on mediayhtiöille
hyvin tehtynä selvästi kannattavampaa kuin painetun median liiketoiminta. Se näkyy meillä tietysti sitten liiketoimintayksiköiden kannattavuuserossa, ja se on sieltä tilinpäätöksestä hyvin luettavissa, jos haluatte siihen paneutua hieman tarkemmin. Meillä on tarkoitus jatkaa tätä samaa kehitystä tietysti niin, että ollaan taas eri asennossa sitten tämänkin vuoden päätyttyä. Muutama keskeinen asia Alma Median strategiasta. Nykyisen liiketoiminnan kehittämiseksi, johon lukeutuu myöskin sitten näiden meidän medioiden julkaisujen sähköiset versiot, niin meillä on 4 painopistealuetta. Meidän pitää ensinnäkin onnistua tietysti sisällön kehittämisessä, siitähän tämä koko homma on kiinni, ponnistaa laadukas, relevantti sisältö suomalaisille lukijoille ja tietysti sitten eri palveluiden osalta myöskin näille palvelukäyttäjille. Toinen keskeinen alue on sitten tämän mainonnan tai markkinoinnin ratkaisut. Me mennään perinteisestä joukkoviestinnästä kohdennetumpaan viestintään ja markkinointiin, jolloin tullaan sitten aika voimakkaasti datan hyödyntämiseen, analytiikkaan ja hyvin voimakkaasti erilaisiin teknologiaratkaisuihin. Voikin ehkä todeta, että mediayhtiö kääntyy tällä hetkellä aika voimakkaasti teknologiayhtiön suuntaan. Meidän resursseista, erityisesti investoinneista myöskin tänne henkiselle puolelle, niin ehkä 80% tällä hetkellä menee teknologiainvestointeihin. Kolmas asia on palveluliiketoiminta. Meillähän on tietysti paljon digitaalisia palveluita, mutta meillä on myöskin painotoimintaa. Meillä on tällä hetkellä Euroopan modernein paino Tampereella, jonka palveluja myydään kaikille halukkaille, ja sen lisäksi meillä on jakeluliiketoimintaa. Mutta erityisesti sitten erilaiset digipalvelut on meidän kehityksen kohteena, ja niitä on jatkossakin kehitettävä. 4. alue on tietenkin ihmiset. Meillä on oikeastaan 3 assettia taseessa, voisi nyt ajatella näin. Meillä on nämä brändit, sitten meillä on ihmiset ja sitten kolmantena teknologia. Ja kun tämä maailma nyt muuttuu näin nopeasti, kun se muuttuu, niin erityisesti tämän teknologiapuolelle ja ihmisten osaamiseen on aika isot vaateet. Ja tietysti me taistellaan samoista resursseista kuin kaikki muutkin tässä digiajassa toimintaansa kehittämään pyrkivät yritykset, ja siltä osin tietysti puuhaa riittää. Voin sanoa, että meillä on aika hyvä tilanne kuitenkin tällä hetkellä ja erittäin osaavaa porukkaa. No, tämä on nykyliiketoiminnan niin kuin keskeiset painopistealueet. Tämän sisällä on tietysti niin kuin 1 miljoona erilaista asiaa, joita on nyt turha tässä käydä läpi. Mutta sitten toinen osa on tietysti investoiminen kasvuun yritysostoin, erilaisiin yritysjärjestelyyn, ja on ottanut tähän nyt esimerkin se, että mitä me on tässä matkan varrella tehty. Lähinnä sen takia, kun tässä aika ajoin suomalaisia yrityksiä moititaan siitä, että me emme investoi. Kyllä suomalaiset yritykset investoi silloin, kun on markkinoita ja on kysyntää. En ole vielä tavannut yhtään sellaista yritysjohtajaa, joka jotenkin niin kuin negatiivisesti katsoisi investointien suuntaan. Alma on ainakin oman osansa hoitanut tässä viimeisen niin kuin 5 vuoden aikana. Me ollaan investoitu yli puolet meidän liikevaihdosta kevyesti viimeisen 5 vuoden aikana. 2012 111 miljoonaa, 2013 63 miljoonaa ja niin edespäin. Viime vuonna Talentum 60 miljoonaa. En ainakaan hyväksy omalta osaltani tätä kritiikkiä investointien puutteesta. No, onko meidän investoinnit tuottanut? On tuottanut. Meidän investoinnit viimeisen 10 vuoden aikana tuottaa keskimäärin 12% tuottoa sijoitetulle pääomalle, joka on kai tässä markkinassa ja tänä aikana kohtuullisen hyvä aika. Ja tulevina vuosina ne tuottaa huomattavasti enemmän, johtuen siitä, että osa näistä on vielä hyvin alkuvaiheessa. Viimeisenä asiana meidän suurin investointi viime vuodelta, Alma Talentum, integraatio, Talentumin hankinta. Tässä kuvassa pyrin näyttämään, että minkälaisia liiketoimintoja tähän yhtiöön nyt liittyy ja millä tasolla tämä integrointi tapahtuu. Mehän sulautamme ikään kuin konsernin palvelut, voisi sanoa näin niin kuin back office-toiminnot ehkä niin kuin englannin kielellä ajateltuna konsernitasolle, eli kaikki semmoinen, mitä tämmöisen yhtiön pyörittämiseen täällä taustalla tarvitaan, niin integroidaan yhtiötasolla, ja sitten nämä varsinaiset liiketoiminnat tuolla asiakasrajapinnassa niin yhdistetään sillä tavalla, että kauppalehtiryhmä ja Talentumin liiketoiminnat yhdistetään keskenään, ja siitä syntyy hyvin vahva business to business media
ammattilaismedia Suomeen ja Ruotsiin. Alma Median näkökulmasta niin meille tietysti tulee uutta liiketoimintaa, tulee kirjan kustantamista, lakikoulutusta, tapahtumaliiketoimintaa, suoramarkkinointia ja tietysti aikakauslehti-liiketoimintaa. Meillähän ei Almassa ole aikakauslehti-liiketoimintaa ollut oikeastaan muuta kuin kauppalehti Optio hyvin niin kuin ohuesta näkökulmasta. Hyvin vähän päällekkäistä, erittäin hyvin toisiaan täydentävää liiketoimintaa ja kovat odotukset tietysti tämän suhteen. Tähän asti kaikki on mennyt erittäin hyvin, integrointi on hyvässä vauhdissa, Talentumin henkilökuntaa siirtyy tänäkin päivänä koko ajan tuonne Almataloon ja tämä on täydessä iskussa ja kuosissaan ensi vuoden alusta, jolloin sitten nämä synergiat, joita me on luvattu tässä 4-5 miljoonaa vuositasolla, niin täydellä voimalla ovat käynnissä ja se tarkoittaa, että meidän kannattavuustaso tulee taas ottamaan sitten loikan oikeaan suuntaan. Joka tarkoittaa sitä, että meillä on jatkossakin vuosittain mahdollisuus vähintään 30 miljoonan euron investointeihin ilman, että meidän omavaraisuudessa tapahtuu mitään muutosta heikompään suuntaan. Meidän tasehan on vahva, omavaraisuus 43% ja velkaantuneisuus alle 60% tämän operaation jälkeenkin, joka mahdollistaa myöskin sitten sen, että me pystymme jatkossa tarjoamaan edelleen kasvavaa osinkoa. Ja meidän osinkopolitiikkahan oli siis se, että me jaetaan vähintään puolet osakekohtaisesta tuloksesta vuosittain osakkeenomistajille ja niin kuin tänä vuonnakin me palautetaan melkein 100% viime vuoden osakekohtaisesta tuloksesta. Hyvät ystävät, tässä lyhyesti messu Alma Mediasta ja nyt olen valmis vastaamaan kiperiin kysymyksiin. Kiitos Kaitelanne. Tänne on tullut jo hyvin, te otitte numeron ylös, kun on nyt jo lähetetty kysymyksiä ja lisää saa toki lähettää. Ensin kysytään, että nähdäänkö mediasektorilla jatkossa vain kansainvälisiä toimijoita, mihin alueellista mediaa tarvitaan? Joo, tämä on oikein hyvä kysymys ja varmasti meidän kaikkien huolenaiheena ainakin sen pitäisi olla. Nythän on sellainen tilanne, että laajasti katsottuna niin kuin media on, kun ymmärretään kuuluvaksi nämä sosiaalisen median verkostot, niin kuin Facebookit ja toisaalta hakemistoyritykset, niin kuin Google, YouTubet ja vastaavat, niin tilannehan on Suomessa tällä hetkellä se, että kun digitaalisen mainonnan markkina on noin 300 miljoonaa, se oli viime vuonna itse asiassa 286 miljoonaa euroa Suomessa, niin siitä 40% ottavat nämä meidän amerikkalaiset toverit. Se on tietysti aika iso summa, eli se 60% jää sitten muille toimijoille. Tästä 60% Alma Median markkinaosuus on noin 25%. Eli meidän Alman osuus Suomessa suomalaisesta digimainonnasta on 12%, ottaen huomioon, että siellä on nämä amerikkalaiset kilpailijat mukana. Ja ne on tosi vahvoja ja erittäin suurilla resursseilla pelaavat. Mä uskon, että kuitenkin niin kuin kotimaisella sisällöllä on tärkeä rooli suomalaisille jatkossakin ja iso kysymys tietysti on, että onko kaikilla suomalaisilla toimijoilla esimerkiksi alueellisella ja paikallisella tasolla kykyä investoida tähän digitaalisuuteen sillä tavalla, kun siihen pitäisi investointia. Ja mä pahoin pelkään, että ei, toivon tietenkin, että kyllä ja ainakin niin kuin Alman osalta niin me pidetään huoli siitä, että meidän alueelliset ja paikalliset lehdet niin pysyy tässä kisassa mukana hyödyntämällä konsernin kaikkia resursseja, joita meillä on taas sitten niin kuin kansallisella tasolla kyllä riittävästi. Digitaaliseen maailmaan liittyen on tullut myös kysymyksiä. Kysytään sitä, että saadaanko sähköisestä palvelusta tuottoa ja minkälainen on kannattavuuden kehitys digi versus painettu? Joo, mä vähän tuossa ohuesti sitä tapasinkin. Niin Alman osalta niin voi sanoa, että viime vuonna Alma Median käyttökatteesta 2/3 tulee digitaalisista tuotteista, joka viittaa tietysti siihen, että kun vain 35% niin kuin tästä näkökulmasta katsottuna, 35% liikevaihdosta on digitaalista ja kuitenkin 2/3
liikevoitosta tulee digitaalista tuotteista, niin se tarkoittaa tietenkin sitä, että se digitaalinen liiketoiminta on hyvin kannattavaa liiketoimintaa verrattuna tähän painetun median liiketoimintaan. Tämä tietysti johtuu siitä, että digitaalinen liiketoiminta on niin kuin volyymisidonnaista, ja silloin kun pääsee jollekin alueella niin kuin markkinajohtajaksi, niin silloin sitä pystyy tekemään hyvin kannattavaksi. Ja Alman osalta nyt on sellainen hyvä tilanne, että me ollaan aika monella alueella markkinajohtaja. Asuntokaupassa, rekrytoinnissa, autokaupassa ollaan uusien autojen osalta ja niin edespäin. Ulkomailla varsinkin rekrytoinnissa meidän markkinaosuudet on 80 ja 90% luokkaa. Eli vastaus on se, että hyvin tehtynä johtavassa asemassa oleva toimija tekee digitaalisessa mediassa niin varsin hyvää tulosta. No, sitten kun me katsotaan näitä meidän amerikkalaisia toimijoita, niin Google on viime vuoden luvuilla maailman suurin mediayhtiö, 40 miljardia liikevaihtoa, ja emme edes osaa, enkä uskalla ajatella ja arvailla, että mikä sen Googlen niin kuin oikea liikevoittotaso on, mutta ehkä joku teistä on siihen perehtynyt. Sitten kysytään kansainvälistymissuunnitelmista, että onko tarkoitus laajentua suuremmilla alueilla, ja kysytään, että miksi Tsekki ja Slovakia, mitä synergiaetuja? Joo, hyvä kysymys jälleen. Aikanaan kun tätä kansainvälistysstrategiaa mietittiin, niin mä piirsin semmoisen ikään kuin kuvan hallitukselle, joka lähti siitä, että kun Alma on 300 miljoonan euron yritys, niin me emme voi ensinnäkään laittaa kaikkia munia samaan koriin, lähteä niin kuin ulkomaille pistämällä niin kuin iso investointimäärä yhteen paikkaan, koska riski on hyvin suuri. Mennä ulos tällaisella markkinalla, joka voi muuttua hyvin nopeasti. Ja näin päädyimme siihen, että sen sijaan, että mennään yhteen markkinaan, niin hajotetaan sitä portfolioa ja jaetaan sitä riskiä. Ja näin ollen me ollaan menty 12 markkinaan. Joka tarkoittaa taas sitä, että jos yksi näistä markkinoista jostain syystä yskii tai me ryssitään se homma siellä, niin tämä yhtiö ei ole niin kuin moksiskaan siitä. Se ei heilauta meitä vielä niin kuin mihinkään. Se on tietenkin eri asia, että jos kaikki 12 menee pieleen, niin sitten me ollaan pulassa. No toistaiseksi kaikki on mennyt meillä hyvin, me ei ole ryssitty yhtään markkinaa. Mutta sitten mitä tulee näihin niin kuin meidän valittuihin alueihin, niin se oli myös tämmöinen strateginen päätös, että pyritään semmoisille alueille, jotka kasvaa Suomen markkinaa nopeammin ja jotka on digitaalisessa kehityksessä vielä elinkaaren alkuvaiheessa mieluummin kuin siellä kypsässä vaiheessa. Ja näin ollen me päädyimme sitten tänne Itä-Euroopan markkinoille, jotka on osoittautunut erittäin hyviksi. Niiden bruttokansantuotteen kehitys on ollut koko ajan parempaa kuin Suomen finanssikriisin jälkeen ja myöskin internet-liiketoiminnan kehitys on ollut siellä hyvää. Ja tämä on tietysti keskeinen syy, että meidän toiminta on siellä myöskin äärimmäisen kannattavaa. Minkälainen on Alman omistusrakenne nyt Talentumin yritysjärjestelyn jälkeen, ja onko uusia yritysjärjestelyjä näköpiirissä? No nyt ei ole mitään isoa menossa tämän lisäksi, eli meidän on nyt keskeistä saada tämä integraatio huolella toteutettua ja käytäntöön niin, että ne hyödyt, mitä siitä on luvattu, niin tulee tehtyä ja näin tulee tapahtumaan. Omistusrakennehan meillä on se, että meillä on kolme suurta omistajaa, hän on Ilkka, Niklas Herlin ja hänen yhtiönsä ja sitten on Kaleva. Nämä yhdessä omistaa noin 60% ja sitten sen jälkeen on institutionaalisia omistajia, eläkeyhtiöitä, rahastoja ja niin edespäin ja pienomistajia, aika iso liuta. Tässä ei ole nyt tapahtunut merkittävää muutosta viime aikoina. Tietysti Talentumin omistajat, jotka hyväksyivät vaihtotarjouksen, niin ovat tulleet mukaan ja siellä on tietysti ilahduttavasti niin kuin iso määrä myöskin piensijoittajia. No sitten lopuksi Alma Media pähkinänkuoressa. Tässä iso joukko sijoittajia koolla. Mitä toivot, että me muistamme yhtiöstä ja miksi kannattaa sijoittaa Alma Mediaan? No, meillä on tietysti niin kuin kiinnostavat tuotteet, joka koskettaa suomalaisia joka päivä.
päivä ja jos Alma Median sijoittaa, niin pääsee ainakin näiden tuotteiden kautta päivittäin näkemään, että mitä me teemme ja miten ne tuolla porskuttavat. Mutta sitten muuten niin tietysti voisi ajatella, että jos uskoo siihen, mitä me kerromme ja mitä me teemme nyt tämän liiketoiminnan kehittämiseksi, niin tämä voi avata aika mielenkiintoisen ikkunan tähän mediamaailmaan ja tarjota aika hyviä arvonnousumahdollisuuksia. Mehän on ohjattu tämän vuoden osalta, että meidän liikevaihto ja tulos kasvaa. Joku voi ajatella, että pohja on nähty. Sitähän ei tietysti koskaan voi luvata, mutta se on mahdollista. Kiitos Kaitelanne. Kiitos paljon. Ja seuraavaksi meillä on vuodossa Pihlajalinna-yhtiötä tulee esittelemään toimitusjohtaja Mikko Virén. Sillä aikaa kun Mikko virittäytyy, niin mä kerron teille vielä lisää arpajaisverosta, jotta se ei nyt ketään häiritsemään. Eli jos se Veikkaus jakaisi kaikki ne lottovarat, niin silloin niiden ei tarvitsisi maksaa sitä arpajaisveroa, että maksetaan vaan siitä tuotosta, mikä jää jakamatta. Mutta ystävällisesti Veikkaus kertoo sivullaan, että 1 lottoeuro, niin siitä arpajaisveroon menee 7 senttiä, eli 7%. Eli nyt siinä mun 100 000 euron esimerkissä todellisuudessa lotosta siis 7 000 euroa menee veroihin ja se lotto ja sitten sitä kautta ikään kuin yhteiskunta saa sen 7 tonnia ja loppujen lopuksi sikäli siinä esimerkiksi 93 tonnia olisi sitten se, mitä olisi jäänyt näiden verojen jälkeen. Mutta nyt kuulemme Pihlajalinnasta. Mikko Virén, ole hyvä. Joo, tervehdys kaikille ja kiitos myös omasta puolesta, että pääsin tänne kertomaan. Ja tosiaan Mikko Virén nimi on peruskoulutukseni lääkäri ja Pihlajalinnan perustanut vuonna 2001, eli 15 vuotta rupeaa olemaan takana yhtiön johdossa. Lyhyesti toimitaan 2 pääbrändillä, eli Pihlajalinnan kautta palvellaan kuntia, julkisyhteisöjä, sairaanhoitopiirejä ja Dextran kautta ollaan sitten kotitalouksia, yrityksiä ja vakuutusyhtiöiden palveluntuottaja. 2001 tosiaan perustettu, tosin sitten esimerkiksi Dextra on jo yli 50-vuotinen toimija, joka yrityskaupan kautta tuli Pihlajalinnan osaksi 2012 vuoden lopussa. Siinä näkyy kartalla, missä me sijaitaan, eli yhtiön strategiana olla valtakunnallinen palveluntuottaja, kotimainen sellainen, ja nyt jo viime vuoden lopussa 3000 työntekijää, tammikuussa jo yli 4000, eli hyvin merkittävä työnantaja jo Suomessa. Tuon listautumisannin jälkeen meillä oli vähän yli 3000 osakkeenomistajaa, nyt noin 5500, eli se selkeästi noussut, eli siinä kanssa piensijoittajat ovat olleet hyvin aktiivisia meidän yhtiön osalta. Tämä meidän kehitys on ollut sellainen, että 2001 aloitettiin, kun kunta toivoi, että perustaisin virkalääkärinä yhtiö, ja silloin aikoinaan arkkiatrin kanssa keskustelu, ja siitä sitten päätin, että no ehkä siihen voi sitten lähteä. Ensimmäisiä ulkoistussopimuksia lääkärityövoiman myyntiä tuossa alkuvaiheessa käynnistettiin leikkaustoiminta kunnan tiloissa yksityisellä henkilökunnalla 2005, ja silloin suurin osa tuosta kuitenkin tuli niin, että meillä ei ollut kiinteitä omia tiloja käytännössä kotona, konttoria, hoidin itse kirjanpidon ja niin edelleen tuossa alkuvaiheessa. No 2006-2010 oli tämmöistä oman toiminnan kivijalan rakentamista. Yksityinen lääkäriasemaverkosto ruvettiin tuottamaan työterveyshuollon palveluita. Tampereen kaupungin ensimmäinen Suomen julkinen terveysasema, mutta yksityisellä lääkäriasemalla aloitti vuonna 2007. Sai viime vuonna sosiaali- ja terveysministeriön palkinnon Paula Riskon ojentamana Suomen vetovoimaisimmat sote-työpaikat, eli siinä jo pitkä historia, 8 vuotta täynnä julkisia palveluita tuotettuna. Hoivaliiketoiminta aloitettiin ja sitten tehtiin Suomen suurin terveydenhuollon ulkoistus, eli Jämsän aluesairaala, joka vielä itse asiassa tämän vuoden alkuun asti oli Suomen ainoa ulkoistettu aluesairaala, nyt sitten Ähtäri tuli Kuusiokuntien mukana toisena. Ja sitten 2011 ja tähän päivään, niin siinä sektorissa sitten yrityskauppoihin aktivoiduttiin, tehtiin yrityskauppoja, erityisesti tuo Dextra isoimpana, mutta lähes 30 sitten tähän päivään mennessä niitä siellä tehtynä. 2013 ensimmäinen koko kunnan koko sosiaaliterveydenhuolto, siis aikuissosiaalityöstä, lastensuojelusta, palovammapotilaiden hoito ja kaikki siltä väliltä, eli kunnan koko sosiaaliterveydenhuollon haltuunotto. Siinä ja viime vuonna sitten laajeni merkittävästi, eli tänä päivänä 9 Suomen kunnan sosiaaliterveydenhuoltoa hoidetaan. No viime vuonna vielä sitten merkittäviä tuo Itä-Suomen lääkärikeskus, jossa laajennettiin tuonne Joensuun Itä-Suomeen, ja sitten Koskihinikka, toinen tämmöinen Dextra lisäksi erittäin perinteinen
Siellä taitaa olla karvana ollut, onko se 49 vuotta historiaa takana. Ja sitten tämä Suomen isoin ulkoistus, mikä tänä päivänä on olemassa, niin tuo Kuusiokuntien sopimus alkoi sitten tämän vuoden alusta. Meidän liiketoiminta jakautuu kahteen osaan, eli lääkärikeskukset ja erikoissairaanhoito, joka on ehkä se, mikä perinteisemmin ymmärretään, että mitä on yksityinen terveydenhuolto. Eli siellä meillä on sairaalayksiköitä, työterveyttä, hammasyksiköitä, magneettikuvantamista ja niin edelleen. Ja sitten on tämä oikea puoli ja perusterveydenhuolto ja sosiaalipalvelut, jossa sitten on pääasiassa julkisen puolen toimintaa, eli hoivapalveluita, työvoimapalveluita, terveyskeskusulkoistuksia, sosiaalipalveluita ja niin edelleen. Liikevaihdosta tämä vasen puoli toi vähän yli puolet, käyttökatteessa 70%, erityisesti sen takia, että tässä niin kuin kuntaulkoistuspuolella on haltuunottovaiheessa ollut niin monta vielä viime vuonna. Perustellut sosiaalipalvelut 45% liikevaihdosta ja 30% käyttökatteesta. Strategian näkökulmasta niin me ollaan ainoa, voisi sanoa, tämmöinen aivan täyden palvelun talo sosiaali- ja terveydenhuollossa tässä maassa, että kaikki muut on joillekin osa-alueille erikoistunut. Me nähdään se niin, että niin kuin tämä sote-uudistus tällä hetkellä, niin nähdään, että se sosiaali- ja terveydenhuolto on kokonaisuus, jolloin sen sekä laatu että kustannustehokkuus tulee sitä kautta, että hoidetaan niitä laajoja kokonaisuuksia potilaiden koko hoitoketju alusta loppuun, jota kautta pystytään laatua parantamalla laskemaan kustannuksia, joka on aika tämmöinen uskomaton yhtälö, mutta jo todennetusti toteutunut monessa kunnassa. Tämä hajauttaa merkittävästi liiketoiminnan riskejä, että me toimitaan kaikilla näillä sektoreilla sekä siitä näkökulmasta, että me voidaan kasvaa ostamalla suun terveydenhuollon yksikkö, saamalla uusi työterveyshuoltosopimus tai saamalla uusi kuntaulkoistussopimus. Että tässä on tosi monta niin kuin kasvun kanavaa. Toisaalta jos ajatellaan tätä sosiaali- ja terveydenhuollon niin kuin uudistusta, niin käytännössä katsoen meidän liiketoiminnassa on sellaisia osa-alueita, että jos joku päätös tehdään, niin jollakin osa-alueelle negatiivisen, niin aina joku toinen osa-alue meillä sitä hyötyy. Otetaan vaikka esimerkiksi työterveyshuolto, että todettaisiin, että se tehdään jatkossa tämän osana tätä julkista sosiaali- ja terveydenhuoltoa, niin me oltaisiin tuottamassa näiden kuntaulkoistusten kautta sitä, mitä tälläkin päivänä tehdään, vaikka sitten se lähti sieltä meidän yksityisen liiketoiminnan puolelta pois liiketoimintana. Että tässä on haettu sitä, että hajautetaan sitä riskiä. Toisaalta on merkittävät operatiiviset hyödyt sitä kautta, että meille tulee vaikka kuntaulkoistus, niin me pystytään itse hoitamaan merkittävä osa erikoissairaanhoidosta, koska meillä on itsellä omat resurssit tällä lääkäriaseman erikoissairaanhoitopuolella. No mitä tämä sote-uudistus tarkemmin tarkoittaa? Melkein korjasin tämän kalvon, mutta päätin, että enpä korjaa, koska nyt kun tuossa on tuo 15 maakuntaa, niin nythän viimeisin tieto, että se on perustuslain vastainen, ja olisikin niin, että onkin 5 laajempaa kokonaisuutta, mutta 18 maakuntaa. Toisaalta me voidaan todeta, että siinä pitäisi lukea valtio, koska nyt on ajateltu, että on yksi rahoittaja, eli valtio, tai sitten me voitaisiin ajatella, että siinä on 5,5 miljoonaa, koska jokainen potilas saa jatkossa itse valita, eli valinnanvapaus. Eli tällä hetkellä meillä on siis noin 300 kuntaa, sairaanhoitopiiriä ja kuntayhtymää, jonka tilalla meillä on siis 1/5/18/5,5 miljoonaa asiakasta. Sote-uudistuksen mahdollisesti toteutuessa siinä muodossa, josta siitä tällä viikolla puhutaan. Kyllähän tämä niin kuin lähtökohtaisesti on niin kuin hieman vaikeaa varmasti siis erityisesti sijoittajille hahmottaa, että mitä tässä sote-uudistuksessa tapahtuu. Ja ehkä semmoinen lohdutuksen sana teille, että kun kysyn 3 eri henkilöltä, jotka on siinä työryhmässä miettimässä sitä mallia, niin kaikilta saa eri vastauksen. Eli myöskään ne työryhmät ei ole vielä ihan varmoja, että mitä tästä tulee seuraa. No, meidän malli on nyt todistetusti tehokas, kustannustehokas, säästää rahaa ja selkeästi nostanut potilastyytyväisyyttä, asiakastyytyväisyyttä ja myös laatutasoa niin kuin useilla ulkopuolisilla mittareilla ja tutkimuksilla mitattuna. Nämä meidän nykyiset ulkoistusopimukset jatkuu tässä sote-uudistuksessa huolimatta, että siitä on jo otettu kantaa, että kun on tämmöinen 10 vuoden määräaikainen sopimus, niin jos kunnan tilalle tulee järjestämisvastuuksi alueeksi maakunta, niin silloin se myös vastuut siirtyy, eli myös sopimukset siirtyy. Tässä on ihan yhtenevä tilanne tapahtui silloin, kun ensihoito keskitettiin aikoinaan sairaanhoitopiireille. Tästä on jo ihan siis ministeriötasolla otettu kantaa tästä sopimuksien jatkumisesta. Se on hieman hämmentävää, että on ajateltu, että se olisi jotenkin sote-uudistuksen näkökulmasta negatiivista, että tämmöisiä pitkiä sopimuksia on. Jos ajatellaan, että potilastyytyväisyys on parempi, työhyvinvointi on parempi, kustannukset on matalammat ja sote-integraatio toteutettu, niin tähän täyttää kaikki sote-uudistuksen tavoitteet.
jolloin lähtökohtaisestihan pitäisi Suomen yhteiskunnalla sitä iloisempi, mitä enemmän näitä on tehty, koska silloin on jo suurin osa sitä työstä, mikä sote-uudistuksessa pyritään tekemään, niin on jo valmiiksi tehtynä niissä kunnissa, missä tämä on toteutettu. No tämä uusi valinnanvapaus on semmoinen, että nythän tällä hetkellä on niin, että te ette kukaan voi valita yksityistä toimijaa, ellei se ole esimerkiksi meidän niin kuin Jokilaakson julkinen sairaala, jota me operoidaan. Eli kuka tahansa teistä voi tulla meille tekonivelleikkaukseen ja teidän kotikunta maksaa laskun ihan samalla lailla kuin te voitte mennä HUSiin tai Koksaan, joka nyt mainostaa täällä Helsingissä. Tästä on eduskunnan oikeusasiamiehen päätös viime joulukuulta. Mutta jos me mennään tähän niin sanottuun puhtaaseen yksityiseen puoleen, niin nyt tämä laajennut tai valintunut valinnanvapaus tarkoittaa sitä, että jos te menette terveyskeskuslääkärille sote-uudistuksen toteuduttua, niin te saisitte valita, että onko se Dextra, Mehiläinen terveystalo vai Helsingin kaupungin terveysasema vapaasti tämän valinnanvapauden kautta, ja se raha seuraisi potilasta, eli sitä mukaan kun te valitte jonkun toimijan, niin sitä mukaan menee raha. Se, että mihin kaikkeen tämä valinnanvapaus tulee niin kuin laajenemaan, niin siitä me ei vielä niin kuin tarkasti tiedetä, siitä varmaan tuli nyt nämä neljä erilaista mallia, mitä Brummelsin ryhmä oli tuonut ehdotuksena. No, tässä on vielä sitä tosiaan THL:n tutkimus, eli 12,1–13,3% 16 kuntaan verrattuna yhdessä vuodessa säästöä. Samanaikaisesti hoitojonot hoidettiin pois ja laatu parani. Lisättiin työpaikkoja paikallisesti, parannettiin lähipalveluita. Tästä on nyt 2 vuoden jatkoseuranta tehty. Tuossa esitettiin väite, että okei, aluksi kulut tippu, mutta sitten ne nousi. Ne on itse asiassa jatkanut laskua myös toisena ja 3. vuonna. Tällä hetkellä se ero Mänttä-Vilppulan kaupungin kirjanpidon mukaan on jo yli 20% siitä starttitilanteesta. No 2015 vuosi oli erittäin raskas meille erittäin positiivinen, erittäin raskas yhtä aikaa, eli Parkano, Kihniö, Jämsän ulkoistukset alkoi, ostettiin Keinoyrikliniikka Hoivakotin Nestori tuossa alkuvuodesta, listauduttiin Helsingin pörssiin, avattiin 5 turvapaikkahakijoiden vastaanottokeskusta loka-marraskuussa, ostettiin Koskilinikka Itä-Suomen lääkärikeskus alueensa selkeästi markkinajohtajat, tehtiin Fennian kanssa yhteistyösopimus monivuotinen vakuutusyhtiöpotilaiden hoitamisesta, uusi osakeanti joulukuussa, ja sitten tämä firmahistorian suuri haltuunotto tammikuussa 2016 alkanut Kuusiolinna, ja vielä sitten siihen päälle ostettuja yhtiöitä fuusioitiin ja tehtiin säästöohjelma, jossa noin 3 miljoonan säästöt oletetaan tämän vuoden aikana sitten kokonaisuudessaan realisoituva. 2300 uutta työntekijää viime vuonna. Jos otetaan tuo Kuusiolinna mukaan, niin 7 kunnan haltuunotot, listautuminen ja erittäin voimakas liikevaihdon kasvu. 1-vuotias poika kotona. En aio toistaa viime vuotta. Viime vuodelle liikevaihto kasvoi 43%, eli tämä on taas toimialana niin kuin aika erilainen kuin tässä kuultiin tästä mediapuolesta. Eli tässä niin kuin on hyvin kovia kasvuprosentteja, voimakasta orgaanista kasvua, mutta myös sitten erittäin mielenkiintoisia mahdollisuuksia tuossa yrityskaupparintamalla ihan kotimaassa. Tässä on meidän liikevaihdon kehitys, eli meidän keskikasvuprosentti on 43%, ja nyt kun me indikoidaan tälle vuodelle yli 400 miljoonan liikevaihdon kertymistä, niin sen kun vie tuohon listaan lisää, niin tämä on, jos joku, niin voi sanoa, että kasvusektori, tämä sosiaali- ja terveydenhuolto. Siinä vielä vähän avainlukuja, eli toisaalta sitten tuo viime vuosi oli semmoinen, että kun me rakennettiin infra ja organisaatio kattamaan ja mahdollistamaan tämä voimakas kasvu, niin meidän piti käytännössä tehdä ne toimenpiteet jo viime vuonna, kun ne liiketoiminnat sitten pamahti pääasiassa tästä alkuvuodesta sisään, niin se rasitti merkittävästi meidän viime vuoden tulossa. Samoin tuo listautuminen kyllä oli yllättävän kallis projekti tämmöisenä niin kuin kertaalleen tehtynä. Mutta niin jos katsotaan nyt sitten, siinä on vielä oikeasti, voisin kunta-ulkoisesti näyttää nopeasti, eli Parkano, Jämsä, Kuusiokunnat, Soinija, Mänttä-Vilppula, Juupajoki on nämä Suomen 4 isointa ulkoistusta, joita kaikki on meidän hoitamaa. Jokaisessa on tämmöinen niin sanottu optio, eli Parkano-Kihniössä 40 000 asukkaaseen asti voidaan tämän sopimuksen kautta hoitaa, mikäli muita kuntia liittyy mukaan tuohon sopimukseen. Kihniö tässä jo liittyi. Jämsässä 60 000, Kuusiokunnissa, Soinissa 60 000 ja tuolla Mänttä-Vilppula, Juupajoki 60 000. Tuo Mänttä-Vilppulahan on jälleen kerran, onko se nyt 4. kertaa sitten markkinaoikeudessa. Rakas kilpailijamme Atteno siitä valittiin, että siitä varmaan sitten kuullaan jonkun muutaman kuukauden kuluttua siitä päätöksiä. Kaikilla näillä muilla on lainvoima ja kaikkihan nämä on 10+5 vuoden sopimuksia. Yrityskauppojen kautta erityisesti, mutta myös uusia yksiköitä avaamalla
meillä on erittäin merkittävä tämä kasvumahdollisuus edelleen tässä yksityisessä markkinassa tämän Dextra-ketjun kautta. Eli Helsingin ja Tampereen talousalueet on oikeastaan ainoat, missä me ollaan täysmääräisesti tällä hetkellä. No nyt sitten Joensuu tuli mukaan. Jyväskylässä ruvetaan lähestyä sitä, että meillä on siellä täyden palvelun kattaus, mutta on vielä lukuisa joukko isoja kaupunkia, missä me vielä toistaiseksi ei toimita, eli kasvuvaraa on vielä hyvin merkittävästi. Vielä sitten ohjeistuksesta lyhyesti loppuun, eli tosiaan liikevaihdon ylitys 400 miljoonaa euroa ja suhteellinen kannattavuuden kasvu tälle vuodelle viime vuodesta. Pitkäaikavälin tavoitteena yli 7% liikevaihdossa EBITin ylitys, sitä me on tehty niinä vuosina, kun meillä ei ollut tämmöisiä voimakkaita kasvuloikkauksia. Nettovelan suhde käyttökatteeseen alle 3, joka on erittäin hyvällä tasolla tällä hetkellä, ja sitten osinkona jaetaan vähintään 1/3 tilikauden tuloksesta. Tästä on myös pakko mainita tästä investointipuolesta. En tiedä, että olisinko itkenyt vai nauranut, kun Aamulehti otti vertailun, missä meidän tuloksesta jaettiin 2/3 osinkona. Eli meidän tämä jaettu, kun me jaettiin siis 2/3 tuloksesta, niin se tarkoitti, että me jaettiin alle 1% meidän investoinneista osinkona. Eli viime vuonna yli 100-kertaisesti investointiin se, mitä tänä vuonna jaettiin osinkoon, mutta koska se oli prosentuaalisesti 2/3 tuloksesta, niin katsottiin, että Pihlajalinna jakaa ulos tuloksen omistajalle eikä investoi. Eli tavallaan se, kun mietitään sitä, että montako prosenttia tuloksesta jaat ulos, niin ei sitä kovin vahvaa korrelaatio ole siihen, että paljonko yhtiö investoi, koska kun yhtiö investoi, niin sittenhän se poistojen kautta tiputtaa sitä tulosta, joka on jaettavissa osinkona. Mutta kiitoksia. Tässä mun esitys. Kiitos. Kiitos Mikko Wirén. Kerroit sote-uudistuksesta, mutta siihen liittyen on tullut myös kysymyksiä, että kuinka seuraatte sote-uudistusta, pyrittekö vaikuttamaan siihen ja mikä olisi teidän kannaltanne paras lopputulema? No siis mua itse asiassa pyydetty asiantuntijana kommentoimaan sitä sote-uudistuksen eri vaiheita, ja sittenhän meidän ainoana yksityisenä toimijana meiltä on ihan edustaja siinä Rehulan asiantuntijaryhmässä, eli Pekka Utriainen, Jyväskylän kaupungin entinen apulaiskaupunginjohtaja, joka on meidän liiketoimintajohtaja, niin hän on ainoana yksityispuolen edustajana tässä niin kuin Rehulan työryhmässä, joka on se pieni asiantuntijaryhmä, joka miettii, että sitä kauttahan me niin kuin aika paljon ollaan siinä mukana myös tässä UNA-hankkeessa, joka on tämä valtakunnallinen tietohanke, niin siinä on meidän taas niin kuin se ei ole mukana, eli tietohallintojohtaja. Mutta sanotaan näin, että mä menetin niin kuin uskoni siihen, että sillä, että mitä mä käyn sanomassa, jollekin on hirveästi merkitystä, koska jos tämä viikoittain muuttuu tämä malli ja edes ne asiantuntijat ei tiedä mihin mennään, niin jotenkin mä koen, että mun kannattaa keskittyä mun liiketoiminnan ja Pihlajalinnan liiketoiminnan kehittämiseen, sen mahdollisimman hyvään hoitamiseen, eikä laukata loppaamassa Helsingissä, koska mitä sä loppaa, kun sä et edes tiedä, mitä siellä ollaan päättämässä. Sitten kysytään, että voiko valtio estää kuntien ulkoistukset? No se on siis sillä mielessä hyvä kysymys, että tietysti ensimmäinen kysymys, että kannattaako sen estää. Omasta mielestäni tuossa jo vastasin, että sen ei missään nimessä kannattaisi niitä estää. Ja lähtökohtaisesti tämä tilapäislaki, mihin tässä varmaan viitataan, niin sillähän ei pyritä estämään ulkoistuksia. Sillä pyritään tekemään sellainen tilanne, että mikäli kunta ulkoistaa, niin kun se sote-uudistus sitten mahdollisesti joskus toteutuu, niin siinä vaiheessa voitaisiin tarkastella sitä, että onko se ulkoistaminen ollut tämän sote-uudistuksen kannalta positiivinen, ja onko se hyvä jatkoa sen muotoisena kuin se on, pitäisikö sitä jollain tavalla muuttaa, vai sitten jos se on negatiivinen, niin pitäisikö se siinä vaiheessa, kun sote-uudistus tulee voimaan, niin katkaista. Ja tämä siis koskisi niitä mahdollisia uusia ulkoistuksia, kilpailutuksia, jotka tehtäisiin sitten, jos se mahdollisesti, se mahdollinen tilapäislaki, jossa muuten myös nyt viime kuuleman mukaan saattaa olla perustuslaillisia ongelmia, niin jos se ehkä sitten jossain vaiheessa tulee voimaan. Ja tämäkin on niin montaa jossain, että siihen on erittäin vaikea ottaa kantaa mitenkään faktisesti. No mainitsit yrityskaupat, millä alueella ostokohteita etsitään? No siis tämä markkina on yrityskauppamarkkina on erittäin vilkas meidän sektorilla tällä hetkellä, osittain liittyen siihen, että kun tulee nämä kantahankkeet ja muut, niin pienien toimijoiden on erittäin raskasta esimerkiksi yksittäisen lääkäriaseman mennä mukaan näihin uusiin potilastojärjestelmävaatimuksiin ja muihin, jolloin se on yksi syy, miksi näitä niin kuin ollaan halukkaita liittyä isompaan kokonaisuuteen. Toisaalta tämä sote-uudistus voidaan kokea jollekin tietylle kapeammalle sektorille niin kuin keskittyneille yhtiöille niin kuin uhkana, koska jos sille sektorille joku tietty, niin kuin he näkevät, että tässä niin kuin on mahdollisesti kannattaa mennä isompaan kokonaisuuteen, missä on laajempi palvelukirjo ja se riski hajautettu. Mutta niin kuin lähtökohtaisesti me haetaan kasvua niin kuin kaikilla meidän liiketoiminta-alueilla, myös yrityskauppojen kautta, mutta me ollaan aika ronkeleita, että
yksi vuosi, tuossa katsottiin taaksepäin, niin noin 50 yritystä meille tarjottiin ostettavaksi ja alle 10 ostettiin. Et me ollaan aika tarkkoja siitä, mitä me ostetaan ja tukeeko se meidän liiketoimintaa ja tukeeko se meidän strategiaa ja onko se kuinka kestävällä pohjalla ja mikä sen arvostus sen yhtiön. No, esimerkiksi tässä itse ja Koskinliike-tilanteessa me käytiin ihan kahdenvälinen kauppaneuvottelu ja päädyttiin kauppaan. Ja sitten taas kun oli Seinäjoen lääkäriasema niin yleensä huutokaupassa, niin siinä taas sitten ei oltu ostajana. Että tässä on toisaalta vähän sekin, että miten sen kaupan sitten tekee. No sitten kysytään, että te olette suuri tekijä, miksi toimintanne on tehokkaampaa kuin julkinen? No sanotaan näin, että sosiaali- ja terveydenhuolto on erittäin pirstaleinen kokonaisuus ja siinä niin kuin sote-uudistuksen paljon hyvää ajattelua siitä, että tehdään yksi kokonaisuus ja yhden katon alla hoidetaan. Että se niin kuin, jos mä niin kuin kerron ihan lääkärinä, mä olen ollut Jämsässä päivystävänä lääkärinä aikoinaan, yhden 24 tunnin päivystysvuoron aikana lähetin 7 vanhusta keskussairaalan päivystykseen. Jokainen lähete maksoi 1 500 €, eli 10 500 € maksoi se lähettäminen edellyttäen, että he kotiutuivat sitten heti sieltä seuraavana päivänä, mikä ei varmasti ollut totta. Osasin hoitaa heidät kaikki täysin lääkärinä. Mutta kukaan näistä vanhuksista ei ole sen kuntoinen, että olisin voinut laittaa turvallisesti heidät omaan kotiin ilman valvontaa. Kunnassa oli 20 € vuorokaudella olevia paikkoja, 50 € paikkoja, 100 € paikkoja, 300 € paikkoja. Kaikki oli täynnä, kukaan ei suostunut ottaa niitä potilaita multa. Ne sanoivat, että meillä on määrärahat käytetty, ei me oteta. Jouduin siis lähettämään ne kaikki sinne 1 500 € paikkaan. Pelkästään se, että se on yhden budjetin alla, nyt kun me hoidetaan Jämsää, todetaan, että päivystyksessä aina hoidettu potilas otetaan 24/7 valvontaan, jos se lääketieteellisesti on mahdollista, niin tämä tiputti ambulanssikustannuksia pelkästään 100 000 €, kun se ralli loppui, pelkästään ensiavun kustannuksia 650 000 € ja kokonaisuutena melkein 3 miljoonaa kustannuksia, kun se pistettiin yhden budjetin alle ja maalaisjärjen käyttö oli sallittu. Eli tämä on niin kuin hyvä esimerkki. Jos sulla on pirstaloitu budjetti ja eri insentiivit jokaisella, niin silloin tulee niin sanottu käänteinen porkkana. Eli ei ole järkevää hoitaa sitä omaa osa-aluetta julkisella puolella mahdollisimman tehokkaasti. No, Pihlajalinna ja Dextra, miksi 2 brändiä? Ja kysytään, että ketkä ovat pääkilpailijat? No siis meillä on niin kuin selkeä valinta tässä, siis se, että Pihlajalinna niin kuin tuottaa palveluita julkisyhteisöille niin kuin vähävaraisesta vanhuksesta, mielenterveyskuntoutujasta, maahanmuuttajan niin kuin vastaanottokeskuspalveluja ja niin edelleen. Toisaalta Dextra lentää Uudesta-Seelannista niin kuin MM-tason urheilijaleikkaukseen. Formula 1-kuskit käy siellä monet niin kuin ihan leikkauksissa, tutkimuksissa. Niin me itse nähdään, että tässä niin kuin Dextra on niin kuin tämmöinen niin kuin huipputason brändi niin kuin yksityispuolelle, joka ei välttämättä sitten, niin tämä on niin kuin ehkä tämmöinen Toyota Lexus tai Mersu Maybach niin kuin tyyppinen. Eli tavallaan kunnilla ei välttämättä ole varaa niin kuin Maybachiin, mutta ne tarvii erittäin hyvää, laadukasta, no sanotaan vaikka tässä sitten vaikka Toyotaa, niin sen takia me on niin kuin eritetty nämä brändit. Ja pääkilpailijat, voisi ajatella Dextran puolella, pääkilpailijat on varmaankin sitten niin kuin Terveystalo Mehiläinen, ehkä täällä pääkaupunkiseudulla Diacor, mutta sitten taas tuolla kuntapuolella, niin ehkä siellä on vähän vaikeampi hahmottaa tällä hetkellä, että kuka on se meidän pääkilpailija, mutta ehkä tämä Mediverkko Mehiläiskokonaisuus voisi olla yksi, tosin heillä on hyvin vähän, on yksi ainoa pikkuinen kuntaolkoisuus. Toisaalta Attendon, joka oli aiemmin sen selkeä pääkilpailija, se on enemmän, he on nyt keskittynyt tuolle vanhustenhoitopuolelle, eli siellä puolella on vähän vaikeampi hahmottaa tällä hetkellä se pääkilpailija. No sitten lopuksi Pihlajalinna pähkinänkuoressa. Mitä toivotatte me sijoittajien yhtiöstä muistamme ja miksi kannattaa sijoittaa Pihlajalinnaan? No siis Pihlajalinna on siinä mielessä, me ollaan toimialana, mun mielestä tämä sosiaali- ja terveydenhuolto on valtavan mielenkiintoinen sijoitusnäkökulmasta, koska Suomen väestö ikääntyy Euroopassa nopeimmin. Eli Suomen väestö kaikista nopeimmin vanhenee, joka tarkoittaa, että se palvelutarve kasvaa merkittävästi joka vuosi tästä eteenpäin hyvin pitkällä aikajänteellä. Eli meillä on yli 2-kertainen määrä yli 75-vuotiaita vuonna 2030 kuin tällä hetkellä. Se tulee aivan valtava palvelutarve. Sitten toisaalta, niin kun, mikä on parempi sijoituskohde kuin sijoittaa omaan ja yhteiskunnan terveyteen? Ehkä nämä 2 asiaa. Kiitos Mikko Virén. Kiitos. Ja seuraavaksi meillä on vuorossa Nokian renkaat, mitä tulee esittelemään toimitusjohtaja Ari Lehtoranta. Ja kaikki esitykset esitysmateriaalit jälkikäteen Pörssisäätiön verkkosivuille, eli jos on joku, mitä haluatte katsoa sieltä
herrojen esityksistä kalvoista uudestaan, niin www.porsisaatio.fi, niin sieltä löytyy loppuviikosta sitten esitysmateriaalit. Ari, ole hyvä. No niin, hyvää iltaa. Tämä on hyvä, ehkä kivulias mahdollisuus tulla kertomaan näistä viime aikojen tapahtumista. Mulla on 1,5 vuotta piakkoin takana yhtiön johdossa, eli jonkun verran vähemmän kuin 2 edellisellä herrasmiehellä. Käytän tästä 15 minuutista vajaan minuutin ehkä nyt yrityksestä kertoakseni ja mennään sitten suoraan siihen viime viikkojen kivuliaaseen aiheeseen ja varmaankin kysymykset aika pitkälti siitä myöskin. Yhtiöstä tosiaan sen verran, että me ollaan tämmöinen pienehkö tai keskikokoinen rengasalan peluri. Meidän sijoitus taitaa niin kuin tämmöisessä liikevaihtomittareilla, liikevaihdon kokomittareilla taitaa olla 21. Eli ollaan tosiaan aika tavalla pienehkö peluri. Suomessa me kuitenkin työllistämme 1700 ihmistä vakituisesti, noin 400 välillisesti, esimerkiksi alihankinnan kautta, ja sitten näissä meidän kevät- ja talvisesongeissa toiset 400 ihmistä, eli kohtalaisen iso työllistäjä ollaan, ja investoidaan tänne joka vuosi noin 30-40 miljoonaa vähintään. Meillä on uusi biovoimalaitosprojekti parhaillaan menossa tuolla Pirkanmaalla. Teemme kaiken tuotekehityksen Suomessa nyt, ja ainakin minun aikana myöskin jatkossa. Meillä on hieno tehdas Nokialla, meillä on hieno tehdas Pietarissa, ja olen myöskin ilmoittanut, että minun aikana ei tätä Nokian tehdasta tulla alas ajamaan. Sen kapasiteetin kanssa voi olla sitten tekemistä, toivottavasti kasvetaan. Mutta mennään tähän viime viikkojen parin viikon teemaan, lehtitesteihin. Mä kerron teille, että miten minä olen niin kuin tämän meidän testaamisen ja tämän ympäristön tässä nyt niin kuin oman toiminnan seurauksena pystynyt havainnollistamaan, ja jonkun verran siitä on tosiaan jo kirjoitettukin lehdessä. Tämmöinen lehtitestien erilainen manipulointi on alkanut jo joskus 80-luvulla. Kim Kranin edeltäjä Lasse Kurkilahti kertoi justiinsa tuossa julkisesti, että sitä on ollut jo hänen aikana teollisuudessa. Meidän porukat havahtui tähän enemmän 90-luvun alussa, jolloin meidän tuotekehitys katsoi, että eipä pärjätä lehtitesteissä. Ostivat renkaita kaupasta ja huomasivat, että itse asiassa kyllähän me pärjätään, ei vaan pärjätä lehtitesteissä. Mutta sen sijaan, että silloin oltaisiin tehty oikea liike, joka olisi ollut tietysti lähteä viemään sitä koko testaustoimintaa oikeaan suuntaan, niin lähdettiin siihen sitten mukaan. Nämä tavat testata tai muut, nämä tavat manipuloida tuloksia ovat hyvin moninaiset. Siellä on matkan varrella, kun meille on testaajat lähettänyt renkaita, niin sieltä on löytynyt niin kuin ihan rakenteellisia muutoksia. Nastojen ulkonemat, hyvin tyypillinen muutos. Mutta sitten pitää muistaa, että se on myöskin testaajat. Testaajilla on mahdollisuus tehdä myöskin manipulaatiota. Meille on esitetty tarjouksia, että voimme rahaa vastaan mennä mukaan tämmöiseen ryhmään, joka päättää sitten kyseisen testaajan niin kuin testikriteereistä ja testimetodeista, ja se nyt on tietenkin vähintään yhtä epäeettistä kuin tämä itse renkaiden manipulointi. Nykyään tämä on paljon hienosäätöisempää. Meillä on hyvä rengas, joka pärjää siinä testissä joka tapauksessa hyvin, mutta sitten arvataan yksi näistä 15 kriteeristä, jota lehtitestissä mitataan, niin sitten arvataan, että mitä siinä mitataan ja mitä painotetaan eniten, ja sitten tyypillisesti sitä renkaan kemiallista koostumusta muutetaan vähän. Isommat muutokset sitä tulee siellä nykyisin selville, sitä muutetaan sitten vähän, ja sitten toivotaan, että siinä tulee joko suositusaste parannettua tai sitten se varsinainen sijoitus. Tätä testaajat on havahtunut tähän toimintaan onneksi jo 10 vuotta sitten. Tekniikan maailma on tehnyt ensimmäiset uudet testit kaupallisilla renkailla jo silloin ja havainnut siellä jo ongelmia, ja ovat aloittaneet sitten niin kuin semmoisen toiminnan, jossa he ostavat renkaat kaupasta, tai jos on kyse kehitysvaiheen renkaasta, ostavat sitten markkinoille, sen renkaan tullessa markkinoille kaupasta renkaa ja testaavat sitä. Ja se on tietenkin se ainut oikea tapa, johon pitää pyrkiäkin. Me havaittiin tämä homma tuossa
viime kesän aikoihin mulla alkoi tulla signaaleja. Tietysti tuli ensimmäisenä nämä kaikki nämä vanhat keissit. Ja sitten syksyllä alkoi tulla, oli tämän Volkkarin keissin jälkeen, oli pakko kysyä, että hei, ei kai meillä ole mahdollista, että tämmöinen vielä jatkuu. Ja sitten kun tuli signaaleja, että ei se nyt ihan mahdotonta ole, niin oli pakko laittaa sisäinen tutkinta päälle, joka tehtiin marraskuussa. Ja sen seurauksena sitten tosiaan havahduttiin siihen, että itse asiassa vielä viime vuonna oli ollut yksittäisiä keissejä. Tämä, että teollisuus on ollut tämmöinen, ei ole mikään puolustus. Meidän olisi pitänyt tulla ulos aikaisemmin, lähteä korjaamaan tilannetta aikaisemmin. Me pahoitellaan sitä tietenkin ennen kaikkea meidän kuluttajien puolesta, joilla on oikeus odottaa, että tämmöinen firma, joka tekee maailman parhaat renkaat, toimii myöskin sen mukaisesti kaikessa siinä, mitä se tekee, mutta myöskin kaikilta partnereilta ja osakkeenomistajiltamme pyydämme nöyrästi anteeksi. Me olemme nyt sen asian korjanneet. Tämä ei ole ihan niin kuin helppo asia. On helppo asia päättää, että ei enää tehdä mitään hölmöä, mutta se että ymmärretään mitä kaikkea se tarkoittaa, niin se on itse asiassa aika monipuolinen ja vaikea asia. Minä olen pyytänyt nyt Euroopan rengasalan kattojärjestöltä apua, että jos he voisivat koordinoida tämän. Niin kuin sanoin, niin se ei tarkoita pelkästään lehtitestejä. Mä en muuta aio käyttää mitään materiaalia, jos sitä antakaa vaan olla sen kansilehen sinne päällä. Ja tosiaan niin esimerkiksi nyt otetaan vaikka se, että mitä tehdään renkaille, kun kehitysvaiheessa oleva rengas menee sitten varsinaiseen kaupalliseen, jos siinä jotain tapahtuu muutoksia. Me nyt voitettiin just esimerkiksi tekniikan maailman kesärengastesti täysin puhtain paperein, ja meillä on tulossa siihen renkaaseen nyt muutoksia niin, että me epäilemme, että itse asiassa se kaupallisen käyttöön tuleva kesärengas on vielä parempi kuin sen testattu rengas. Mutta jo laitan vaan se eka sivu siihen päälle, mikä on koko ajan ollutkin. Noin, kiitos. Sitten tietysti tulee tilanteita, meillä on ollut tilanteita, että jonkun materiaalin saatavuudessa on viiveitä ja se kaupallinen tuleekin vasta sitten 10 viikon päästä ja tämmöisiä. Ja näissähän on selvä tilanne se, että nämä pitää kertoa sille testaille sopia yhdessä sen kanssa, että mitä tämmöisissä tilanteissa sitten tehdään. No, tässä nyt on ollut hyviäkin puolia tässä, kun tutkimuksessa Pohjois-Amerikassa ei ole ollut mitään ongelmia, ehkä johtuen siitä, että siellä ei lehtitestejä ole ikinä tehtykään. Raskaat renkaat ei ole ollut tässä millään tavalla mukana. Ja sitten se tosiaan, että 3-5 vuotta vähintään nämä päämarkkinoiden ammattimaiset testaajat, niiden lehtitestituloksiin on voinut luottaa. Kun mä nyt keskustelen, minulle tulee tietysti kuluttajilta tulee paljon palautetta. Siellä on totta kai negatiivista ihan ansaitusti. Toki on jonkun verran, tulee myöskin positiivista. Törmäsin huonekaluliikkeessä, olin lapsille ostamassa sänkyjä, niin huonekalukauppias sanoi, että Nokian renkailta. Oottelin vähän, että mitä sieltä tulee, ja sanoi, että aina on ajanut hakkapelitoilla, aina tuun ajamaan hakkapelitoilla, minä inhoan lehtimiehiä. Se oli paljastui, että oli jääkiekkotuomari, joka oli saanut aika paljon lunta tupaan matkan varrella. Jälleenmyyjät meillä on erittäin rauhalliset, he on kokeneita konkareita, hyvin erilaisia reaktioita. Venäjällä isoin asiakas sanoi mulle, että älä sinä Ari välitä, että ei tällä Venäjällä kukaan näihin ole ikinä uskonut, että siellä ei luoteta mihinkään. Saksalainen asiakas sanoi, että joo, heillä oli yhden ison keski-eurooppalaisen rengasvalmistajan kanssa sellainen systeemi, että kun tuli lehtitilaajilta testi, niin he soittivat, olimme hotline, kuuma linja sinne pääkallopaikalle ja sieltä tuli lentokoneella renkaat testeihin, että tämä on ollut tämmöistä. Mä luulen, että loppupelissä tässä tulee käymään niin, että meillä ilmapiiri sisäisesti paranee, kun lähdetään tekemään kaikki asiat niin kuin ne pitää tehdä. Meille on hirmu tärkeää, että me saadaan toki tässä nyt tämä koko teollisuus toimimaan sitten näiden samojen periaatteiden mukaan, jotta loppukuluttajat saavat sitten jatkossa entistä luotettavampaa tietoa renkaista. Nämä lehtitestit on oikeasti hyvä asia. Niitä tehdään täällä Euroopassa. Kukaan ei uskalla niitä tehdä Pohjois-Amerikassa, koska siellä sut heti laitetaan oikeussaliin, jos sä siellä jotain sanot mitään negatiivista kestään muusta. Niin sen takia Amerikassa ajetaan selvästi turvattomammilla renkailla kuin täällä ajetaan. Te näette niitä televisiokuvia, jos siellä vähänkään lumi pöllähtää, niin siellä ollaan sitten ojassa ja sankoin joukoin. Meillä ajetaan Euroopassa turvallisemmin renkain kuin missään muualla.
Meillä onneksi nämä etiketit, joilla varsinaiset rengastuotespeksit, ne on aina ollut ihan kunnossa. En odota sen takia myyntiin mitään niin kuin dramaattista vaikutusta. Toki on liian aikaista sanoa yhtään mitään. Negatiivinen, erittäin negatiivinen asia meidän brändiin, paha isku. Meidän on pakko tehdä hirveästi työtä, että me saadaan korjattua tämä kolhu. Parhaiten se onnistuu tekemällä asiat oikein. Me tulemme voittamaan näitä testejä jatkossakin. Me teemme maailman parhaat renkaat. Kukaan ei ole sitä kyseenalaistanut matkan varrella. Mä en ole itse 1,5 vuoteen saanut yhtään asiakasvalitusta riittyen esimerkiksi meidän talviominaisuuksiin, pito-ominaisuuksiin tai nastoihin. No yksi amerikkalainen vanhempi herrasmies lähetti kirjeen, että hänellä irtoilee nastat, että voisitteko lähettää kourallisen nastoja, että hän itse osaa ne asentaa, kyllä hän on ammattilainen. Ja sitten hän sanoi, että hän vasta sai tämän renkaan, se oli Hakkapelitta 2, jonka valmistus oli 10 vuotta sitten jo lopetettu, mutta jostain se oli se onnistunut kuitenkin saamaan se renkaa. No, tämä on ollut ihan tarpeeksi hankala tämä tilanne muutenkin, mutta sitten tuli tämä osakeoptio, sotku tähän päälle. Näyttää ihan hölmö asia, näyttää ihan hirveältä. Siinähän tosiaan oli tilanne, että meillä itse asiassa 1000 Nokia-rengaslaista myi osakkeita. Meillä on tämmöinen koko henkilökuntaa käsittelevä optio-ohjelma ja siinä mukana osa sitten johtoryhmän jäseniä. Minä en onneksi nyt sattunut myymään, mutta ei minua nyt oikein kukaan julkisuudessa usko, kun mä sanon, että ei tämä porukka oikeasti miettinyt mitään kurssinousuja tai laskuja. Se möi, koska 3 vuoteen ei ollut oikein mitään mitä myydä ja nyt oli sitten muu joukon mukana. Minä melkein toivon, että tulisi finanssivalvonnan tarkastus ja puhistasivat tämän porukan. Nyt vaan ihmiset ajattelee, että nyt se suojelee sitä omaa lapsilaumaansa, eli johtoryhmää siellä. En suojele, mä tiedän, että ne ei tässä tehnyt mitään laitonta ja väärää. Tämä nyt oikeastaan tämä tilanne tästä, itse liiketoiminta. Me olemme tosiaan tämmöinen keskikokoinen putiikki, mutta me olemme maailman kannattavin. Meidän kannattavuus ja markkina-arvon nousu tuossa matkan varrella johtuu siitä, että olemme onnistuneet erittäin loistavasti meidän Venäjän strategian toteuttamisessa. Satuimme tekemään sen markkinoille menon vahvasti just edelliseen kasvukauteen ja 2008 jälkeen siihen toiseen kasvukauteen. Meidän Venäjän tehdas on maailman paras rengastehdas. Se on kuuluisa siitä, että sen tuottavuus on ihan ylivertainen maailmassa. Ja tietysti nyt ruplan kurssin takia se on maailman edullisin rengastehdas. Ei tätä Suomen ja Venäjän kustannuseroa ei millään 5% kustannusloikilla ei saada kiinni, koska se kustannusero on yli 300% tällä hetkellä. Se on todella valtava se kustannusero. Mutta silti me tulemme pitämään Nokian tehtaan pystyssä. Me saimme meidän historian yhden parhaimman uutisen just tähän huonoimman uutisen alle, eli me Nokian tontilla saatiin neuvoteltua henkilöstön kanssa joustosopimus, joka vähäkään Nokiaa tietää, niin siellä tontilla ei ole paljon asioita sovittu matkan varrella. Nyt me saatiin todella hieno sopimus aikaiseksi. Henkilökunta vuorotyöiden rankkuudesta huolimatta nyt suostuu tekemään sitten 20 päivää silloin, kun meillä renkaita tarvitsee tehdä ja vastaavasti huilaa ne päivät sitten, kun ei renkaita tarvita. Meidän renkaathan myydään hyvin tavallaan suppeessa ajassa näiden kevät- ja syksysesonkien aikana. Tästä eteenpäin nyt kysymyksiä. Eli kiitos Ari Lehtoranta. Kysymyksiä on tullut runsaasti. Täällä kysyjä epäilee, että nämä katastrofit liittyisivät jotenkin yrityskulttuuriin ja työhyvinvointiin. Hän kysyy, että miten Nokian renkaat pyrkii parantamaan yrityskulttuuria ja työhyvinvointia, jotta tehtaan ilmapiiri, avainhenkilöiden lähtö kilpailijalle ja Mustan Donitsin kaltainen PR-katastrofi eivät toistuisi vastaisuudessa. No, siinä on aika paljon asioita saatu samaan kysymykseen. Se on ihan totta, että työkulttuuri tai tämmöinen, jos nyt ajatellaan mikä on tuo testauskulttuuri, niin se täytyy kitkeä tosiaankin pois. Kukaan näistä kavereista ei ole kuvitellut tekevänsä edes mitään pahaa. Heillä on ollut hyvä rengas ja sitä on sitten siinä duunattu ja vähän toisenlainen rengas on ollut, mutta meillähän on tuotekehitykseen tullut kilpailijoilta
porukkaa, ne tietää mitä siellä tapahtuu. Kuluttajat ovat saaneet kuitenkin hyvän ja maailman parhaan renkaan sinne allessa, ja niin kuin sanottu, niin kuluttajilta ei ole matkan varrella tullut mitään valituksia. Ja tämä on se syy, minkä takia minä en lähde tuomitsemaan itse tätä porukkaa. Että kyllä jos armeija tekee rikkeitä, niin ei siellä sotilaita laiteta teloituspataljoonan eteen. Kyllä ne kenraalit kuitenkin nyt aina loppukädessä on sitten vastuussa, tietää tai ei, ja minun aikana minä olen siitä vastuussa. Minä suojelen sitä porukkaa viimeiseen veripisaraan asti. Hyvinvointi on semmoinen asia, joka on hirveän tärkeä. Meillä on nyt mahdollisuus lähteä sitä hyvinvointia rakentamaan myöskin sen tehdasporukan kanssa, kun saatiin tämä sovinto nyt aikaiseksi. Me ollaan 3 vuotta tehty lomautuksia. Me tehtiin isot irtisanomiset silloin edellisen Venäjän talouskriisin aikaan. Nyt meillä on 2,5 vuotta aikaa, jonka me olemme antaneet nyt meidän Nokian tehtaan henkilöstölle sen suhteen, että siellä ei tehdä irtisanomisia ja lomautuksia taloussyistä. Sitten kysytään käytännössä ilmastonmuutoksesta, eli miten Nokian renkaat pyrkii kompensoimaan talvisesongin häviämistä päämarkkinoilla? On ehkä vielä liian aikaista sanoa, että tässä nyt tämmöisiä ne talvet sitten on. Pohjois-Amerikassa oli viime vuonna historian rankin talvi, mitattu talvi. Ja tänä vuonna oli sitten taas toiseen suuntaan yksi lämpimimmistä talvista mitattu. No mikä se nyt se trendi sitten tässä on? Meillä on täällä ollut nyt paljon tämmöisiä heikohkoja talvia, mutta itse asiassa kaikkein liukkain tie on silloin, kun ollaan nollan tienoilla. Jää tulee ongelmaksi enemmän kuin lumi. Ja jäällä ei kitka pärjää ainoastaan nasta. Katsotaan nyt, mitä tässä nyt oikeasti vielä tässä tulee tapahtumaan. Se, mitä me tehdään, on, että me tullaan kehittämään sekä nasta- että kitkarenkaita jatkossakin. Kitkarenkaita me myydään tänä päivänä jo paljon enemmän kuin nastarenkaita. Nastarenkaiden vaikutus esimerkiksi siihen, kuinka ne kuluttaa tietä, on jatkuvasti parantunut. Ja kun me tuodaan tälle Hakkapeliitta 8, tälle nyt meidän niin kuin teollisuuden lippulaivalle tuodaan seuraaja, niin sen vaikutus jälleen tiekulumaan tulee parantumaan ainakin 30-40%. No sitten kysytään, että ajatko itse kitkalla vai nastalla talvella? Joo, tämä on semmoinen intohimoinen aihe, tämä kitkat versus nastat. Molemmille löytyy intohimoisia kannattajia. Minä otan tämän hyvin faktapohjaisesti, eli jokainen, joka ajaa kitkalla, muuttaa omaa ajotottumustaan, jättää vähän enemmän varaa, pikkusen ajaa varovaisemmin ja pärjää erittäin hyvin. Varsinkin kun on lunta, kitka toimii erittäin hyvin. Tosiasia kuitenkin on taas sitten se, että aina ei voi pärjätä omilla taidoillaan. Sinne tulee joku törttö, joka tulee kolmion takaa eteen, ja jos on vähäkään jäätä, niin kitka ei pärjää. Poliisin tilastojen mukaan niin kitkan todennäköisyys, että tulee onnettomuus, on selkeästi isompi. Ja ehkä nyt tässä tulee tämä vanha luotto oman vaimon kykyihin. Kyllä mä vaimon auton alle nastat aina laitan ja samoin lasten autojen alle. Kysytään, että tuleeko Nokian renkaiden 3. tehdas Pohjois-Amerikkaan? Meillä on 3 vaihtoehtoa tällä hetkellä sille tehtaalle. 2 on maantieteellisiä vaihtoehtoja. Pohjois-Amerikka, jossa ollaan kasvettu hyvin, ollaan edelleenkin ihan kääpiö siellä. Meillä ei ole 1% markkinaosuutta siellä, vaikka ollaan kasvettu kovaa vauhtia. Tai sitten se tulee tuonne Itä-Eurooppaan syöttämään meidän Keski-Euroopan kasvua. 3. vaihtoehto on tämmöinen vähän sanotaanko erikoisempi, eli tehtaita pystytetään tänä päivänä aivan liian paljon. Tuolla on kapasiteettia jo nyt liikaa. Että jos me löydettäisikin keino saada se meidän tarvitsema kapasiteetti jatkossa, niin jonkun muunlaisen kuvion, kuten esimerkiksi yhteistyökuvion tai tämmöisen ulkoistuskuvion kautta, niin niitä myöskin harkitaan. Me tehdään se päätös tämän vuoden lopulla. Aikaisintaanhan se uusi tehdas rupeisi tuottamaan niitä renkaita vasta joskus 2019-2020 paikkeilla. No sitten puhuit tästä optio- ja osakemyynnistä. Täällä vielä kysytään uudestaan, että sisäinen tarkastaja myi tiedon saatuaan seuraavana päivänä. Oletko varma, ettei ollut väärinkäyttöä?
Olen ihan varma, erittäin niin kuin harmillinen juttu. Mehän tehdään sisäisiä tarkistuksia koko ajan. Siellä on koko ajan erinäköisiä sisäisiä tarkistuksia menossa, niin kuin kaikissa isoissa yrityksissä on. Niin kuin hän oli tässä tarkastuksessa mukana, missään vaiheessa ei kuviteltu, että tästä tämmöinen kohu ja reaktio tulee. Ja eihän silloin, kun me tultiin ulos tämän asia tunnustamalla, niin semmoista kohua tullutkaan. Että se tuli sitten, kun Kauppalehti tuli ulos näiden NS-vuodettujen sähköpostien perusteella. Mehän ei edelleenkään, minä en ole nähnyt yhtään sähköpostia, en tiedä niiden autenttisuudesta, en tiedä niiden ajoista, enkä sisällöstä yhtään mitään. Ja siinä tuli artikkeli, jota me ei päästy kommentoimaan, meiltä ei kysytty siihen kommentteja, ja se antoi osin väärän kuvan tästä kokonaisuudesta, joka me sitten myöhemmin jouduttiin korjaamaan. No sitten kysytään Venäjästä. Nokian renkaat, mitä vaaditaan Venäjän markkinoiden nousuun, öljyn hinnan muutos? Joo, meillä on tosiaan hyvin erikoinen tuo Venäjän tilanne. Kyllä tässä 1,5 vuoteen on kyllä kieltämättä ehtinyt tapahtua kaiken näistä näköistä, niin kuin esimerkiksi tämä Venäjän ruplan 100% devalvoituminen. Venäjän oma markkina on heikossa jamassa, se on totta, ja tänä päivänä sitä määrittelee oikeastaan vain ja ainoastaan öljyn hinta. Nyt on viimeiset viikot taas menty vähän parempaan suuntaan, mutta semmoinen sanonta on olemassa, että kukaan ei ole 100 vuoteen osannut oikein ennustaa öljyn hintaa, enkä minä sen takia rupea sitä nyt itsekään ennustamaan. Se sitä nyt jonkun verran traivaa, sitä auttaa toki, että jos nyt tämmöiset Syyriasta vetäytymiset, tämmöisiä rupeisi tulemaan poliittisia hyviä uutisia, niin varmaan tilanne siinä sitten vähän voisi rauhoittua. Nyt helmikuun automyyntin tippuminen oli jo pikkusen pienempi kuin aikaisemmat tippumiset, mutta se markkina on alhaalla ja pysyy alhaalla. Meidän kasvusuunnitelmat tulevaisuuteen pohjautuu siihen, että nyt pysähtyisi edes se tippuminen. Ei me sieltä kasvua odoteta, jos sieltä jotain tulee seuraavien 2-3 vuoden aikana, niin se on kaikki kotiin päin. Mutta samaan aikaan taas just sitten tästä ruplan devalvoitumisesta johtuen sitten se tehdas toimii loistavasti. Kun me ollaan Venäjän suurin kulutustarvikeviejä, niin meillä ei kukaan tule sinne sörkkimään ja yrittämään mitään omia pelejään sinne. Me saadaan toimia siellä erittäin hyvässä ympäristössä tällä hetkellä. Meillä on siellä hyvät sopimukset paikallisen hallinnon kanssa, mitä tulee esimerkiksi verotukiin. Sitä kautta meidän veroprosentti on tällä hetkellä erittäin pieni, ja tosiaan se kustannus on siellä tällä hetkellä niin todella alhainen tehdä niitä renkaita. No sitten testeistä kysytään, että saako voittajarenkaista keskimäärin parempaa hintaa ja katetta? Se, niin kuin sanottu, niin se lehtitestin menestys eri puolilla maailmaa on hyvin erilainen. Amerikassa ei ole lehtitestejä, Venäjällä ei niitä niin kuin kommentin mukaan uskota. Toki sillä on merkitys, ei sen puolesta. Hakkapelitta 8, joka on maailman paras talvirengas, sitä on testattu nyt yli 80 kertaa, 50 kertaa meidän kilpailijoiden tai muiden kuin meidän järjestämissä testeissä, ulkopuolisilla testiradoilla. Se on oikeasti tosiaan niin fantastinen rengas, että se hintansa kyllä ansaitseekin. Mehän ollaan vaihtelevasti pärjätty, me ollaan ainut, joka suunnittelee renkaat tänne pohjoismaisiin olosuhteisiin. Ja täällä me kyllä ollaan pärjätty ja tullaan pärjäämäänkin hyvin. Toki nyt enemmän kuin nyt lehtitestimenestykset vaikuttaa kuitenkin siihen, mitä ihmiset itse niistä renkaista ajattelee. Että ei ihminen osta renkaita toista kertaa peräkkäin, ellei ne oikeasti siellä alla ole hyvät. Ja moni teistä on näitä renkaita päässyt vertaamaan, ja ei kukaan, joka on renkaita vertailu, niin ole tullut minulle juuri mitään sanomaan. Kyllä me tullaan lehtitesteissä pärjäämään jatkossakin. Se on tärkeä osa tätä teollisuutta. No sitten kysytään vähän kilpailijoista, erityisesti mikä on kannattavuuden kehitys verrattuna pääkilpailijoihin. Meidän isoin ero kannattavuudessa tulee siitä, että me emme toimita renkaita näiden uusien autojen alla tuleviin kesärenkaisiin. Se on erittäin kilpailtu alue, se vaatii valtavan R&D-panostuksen. Yli puolet kilpailijoiden R&D:stä menee pelkästään näiden uusien autojen alle tulevien kesärenkaiden suunnitteluun. Kaikki renkaat ovat erilaisia, se on ihan valtava niin kuin manageerattava, hallittavakin asia. Me pysyttelemme nykyisissä meidän fokusalueissamme. Me olemme luvanneet, että me pidämme meidän kannattavuuden, joka on teollisuuden paras. Tulemme sen pitämään sen paikan myöskin jatkossa.
Meidän kannattavuus on yli 20% luokkaa ja tulee siellä pysymään. Osa kilpailijoista on lähestynyt jonkun verran meitä, että joku Continental on ehkä paras, mutta heidän kannattavuuttaan heittää vielä enemmän niin raaka-ainekustannusten nousut ja laskut, että katsotaan sitten miten nämä kehittyy, kun seuraavan kerran nämä raaka-aineet lähtee taas nousu-uralle. Ja lopuksi Nokian renkaat pähkinänkuoressa. Minkälainen sijoituskohde ja miksi kannattaa olla Nokian renkaiden osakkeenomistaja? No minä olen tässä kohun keskellä käyttänyt näitä esimerkkejä. Itse olin pitkähkön uran, tein tuolla myöskin koneella ennen tänne Nokian renkaille tuloa ja siellähän oli kartellikäry aikoinaan, josta opittiin, parannettiin. Se oli siellä ennen minun aikoja, mutta seurasin sitä jatkoa ja oppimiskäyrää ja nyt se on teollisuuden lippulaiva, parhaiten toimiva yritys maailmassa. Mekin pääsemme tästä kolhusta eteenpäin parempana. Meillä on markkinaosuus tuolla Pohjois-Amerikassa ja Keski-Euroopassa vielä erittäin pieni. Meillä on selkeä käsitys siitä, millä me saamme sen lähestymään sitä, mitä se on täällä Pohjoismaissa ja Venäjällä. Se ei vaadi mitään rakettitiedettä. Venäjä jää hyväksi mahdollisuudeksi siinä vaiheessa, kun Venäjä lähtee jonain päivänä nousuun, ja se lähtee. Se on iso markkina. Siellä myytiin viime vuonnakin 1,6 miljoonaa autoa, joka on noin 16 kertaa enemmän kuin esimerkiksi Suomessa. Kun se lähtee jonain päivänä nousuun, niin meille tulee tämmöinen kolmoispositiivinen efekti. Eli siellä kun talous lähtee nousuun, siellä ostetaan enemmän. Siellä ei pelkästään osteta enemmän, vaan palataan ostamaan taas vähän enemmän sitä premium-tuotetta, eli sitä meidän lippulaivatuotetta. Ja kun talous lähtee nousuun, rupla vahvistuu, joka tuo jälleen niin kuin positiivisen vaikutuksen siihen meidän myyntiin ja tulokseen. Että tämmöisiä hyviä mahdollisuuksia meille kyllä jää, ja me itse uskomme, että me pystymme kasvamaan markkinoita nopeammin kannattavuus pitäen. Kiitos Ari Lehtoranta. Kiitos. Sitten sokerina pohjalla meillä on vielä jäljellä UPM. Yhtiötä tulee esittelemään talous- ja rahoitusjohtaja Tapio Korteinen. Tervetuloa. Joo, kiitoksia ja hyvää iltaa munkin puolesta. Seuraavaksi UPM:stä. Sillä aikaa kun odotetaan, että tuo esitys saadaan tuolta esille, niin kuin varmaan olette seuranneet, ehkä metsäteollisuutta yleensä ja UPM erityisesti UPM:ssä ollaan edetty jo monta vuotta ison ja vahvan muutoksen aikaa. Tänään UPM on liikevaihdoltaan 10 miljardin euron globaali yhtiö, vajaa 20 000 ihmistä meillä töissä ympäri maailmaa ja 6 liiketoiminta-aluetta, jotka tänään on varsin itsellisiä ja erillisiä liiketoiminta-alueita. UPM Biorefining pitää sisällään meidän selluliiketoiminnan. Siihen kuuluu myöskin meidän biopolttoaineliiketoiminta, jossa ensimmäinen teollinen tuotantolaitos lähti käyntiin viime vuonna Lappeenrannassa. Lisäksi siinä on mukana myöskin meidän Suomen sahaliiketoiminta. UPM Energia on vesivoimaa, ydinvoimaa, tuotantoa Suomessa ja trading-toimintaa pohjoismaisilla sähkömarkkinoilla. UPM Raflatac, meidän globaali tarramateriaaliliiketoiminta, niin kuin kuvasta näkyy, paperi- filmipohjaisia tarroja hyvin moninaisiin loppukäyttöihin. UPM Paper Asia pitää sisällään meidän globaalin tarrapaperiliiketoiminnan sekä meidän hienopaperituotannon Kiinassa, jossa just viime vuoden lopussa lähti 3. paperikone käyntiin, joka tulee keskittymään nimenomaan tarrapaperien tuotantoon. Ja siinä liiketoiminnassa me ollaan globaali johtaja, markkinajohtaja. UPM Paper ENA, Eurooppa ja Pohjois-Amerikka on meidän länsimarkkinoiden graafisen paperin liiketoiminta ja sitten 6. meidän vaneriliiketoiminta, joka Suomessa, Venäjällä, Virossa tuottaa sekä havu- että koivuvaneria.
Ensin tästä muutoksesta, mistä me ollaan tultu ja missä me tällä hetkellä ollaan. Tämä kuva havainnollistaa viimeistä runsaan 10 vuoden ajanjaksoa. Noin 10 vuotta sitten UPM oli vertikaalisesti integroitunut metsäteollisuus- tai paperiyhtiö. Meillä oli ydinliiketoiminta, paperin tuotanto ja sitä tukemaan oli tehty investointeja sekä tuotantoketjun alku että päähän että paperin ja tuotteiden edelleen jalostamiseen. Tänään me ollaan tämä meidän arvoketju jaettu tosiaan näihin 6 eri liiketoimintaan ja lisäksi ollaan myöskin kehitetty uutta liiketoimintaa tähän samaan metsäpohjaiseen arvoketjuun perustuen. Kokonaisuutena, niin kuin tässä näkyy, itse asiassa yhtiön liikevaihto on ollut hyvin vakaa, noin 10 miljardia euroa. Paperiliiketoiminta Euroopassa, Pohjois-Amerikassa on supistunut, koska graafisten paperien kysyntä on lähtenyt laskuun näillä markkinoilla, mutta samaan aikaan meillä on vahvasti kasvavia liiketoimintoja UPM:llä. Sellu, meidän tarraliiketoiminta, meidän Aasian paperiliiketoiminta, jotka on pystynyt kasvamaan niin, että koko yhtiön liikevaihto on kuitenkin säilynyt tässä 10 miljardissa eurossa. Samaan aikaan kannattavuus on parantunut vahvasti, tase on vahvistunut, nettovelka runsas 10 vuotta sitten oli 5 miljardia euroa, tänään viime vuoden lopussa yhtiön historian alin nettovelan taso 2,1 miljardia euroa. Tietysti kertoo siitä, että kassavirta on ollut erittäin vahvaa tänä aikana, vaikka isoa muutosta ollaan tehty. Ja sitä myöten sitten myöskin yhtiön markkina-arvo on kehittynyt positiivisesti. Tässä kuvassa näkyy meidän toisaalta viime vuoden koko käyttökatteen jakaantuminen näille 6 liiketoiminta-alueelle ja sitten toisaalta näiden osuus meidän taseesta sidotusta pääomasta. Ja niin kuin tuosta vasemmanpuoleisesta piirakasta näkyy, biorefining ja siellä erityisesti sellu vielä viime vuonna. Viime vuonna tämä meidän biopolttoaine tosiaan oli starttivaiheessa, eli sillä ei suurta tulosvaikutusta ollut silloin. Teki hyvää tulosta ja tosiaan myöskin sen osuus, biorefiningin osuus oli merkittävä koko yhtiön käyttökatteesta. Energia, Raflatac, meidän Aasian paperiliiketoiminta myöskin kannattanut hyvin. Ja vaikka viime vuosi oli Euroopassa paperiliiketoiminnassa hyvinkin haastava, kuitenkin sieltäkin kassavirtaa ja käyttökatetta syntyi. Tälle vuodelle näkymät on jonkun verran paremmat myöskin Euroopan liiketoiminnassa paperin osalta. Jos sitten katsotaan sidottua pääomaa, muut liiketoiminnat tosiaan on meille kasvuliiketoimintoja, paitsi tämä harmaa Euroopan Pohjois-Amerikan paperiliiketoiminta, jossa tosiaan toimitaan supistuvalla markkinalla. Sen osuus meidän sidotusta pääomasta tänään on enää noin 1/4. 3/4 tulee liiketoiminnoista, jotka on erittäin kannattavia ja kasvavia. Meidän strategia, jolla tätä liiketoimintaportfolion muutosta on viety ja viedään eteenpäin, on hyvin konkreettinen eri liiketoimintojen osalta. Ensinnäkin tuossa ympyrän keskustassa ykkösenä on se, että kunkin liiketoiminnan johto on hyvin fokusoitunut siihen, että tehokkuus, kannattavuus, toiminnan tason parantaminen parhaalle tasolle kunkin liiketoiminnan kilpailijakentässä on ensimmäinen tavoite, jolla myöskin kassavirtaa turvataan. Toisekseen me ollaan tehty valittuja investointeja niihin liiketoimintoihin, joissa markkina kasvaa, jossa kannattava kasvu investointien kautta on mahdollista. Ja näillä investoinneilla haetaan 200 miljoonan euron lisäkäyttökatetta. Tämä pitää sisällään investoinnit meidän selluteollisuuteen, biopolttoaineisiin, joka on meidän uusi liiketoiminta, Aasiaan, mainitsin tämän Kiinan paperikoneen, meidän tarraliiketoimintaan ja myöskin tässä meidän
Otepään vaneritehtaan laajennus erityisesti lisää kapasiteettia koivuvanerin tuotantoon, joka on ollut hyvä ja kannattava bisnes UPM:lle. Pidemmällä tähtäimellä, niin kuin totesin, ollaan myöskin kehittämässä uutta liiketoimintaa, joka edelleen rakentuu ja perustuu tähän meidän metsäpohjaiseen arvoketjuun ja sitten keihään kärkenä biopolttoaineet, joka nyt tosiaan lähti teollisen mittakaavan tuotantoon. Palaan tähän vielä hetken päästä. Kustannustehokkuudesta ja ohjelmista sen verran, että meillä on ollut kustannustehokkuusohjelmia jo useita ja kustannusten tehostaminen on meillä jokapäiväistä toimintaa. Viime vuonna meillä oli 150 miljoonan euron kustannustavoite, joka ylitettiin. Se piti sisällään paitsi muuttuvien kustannusten osalta parannusta, niin myöskin kiinteiden kustannusten säästöjä, jotka liittyivät meidän paperiliiketoiminnan rationalisointiin. Euroopassa 800 000 tonnia paperikapasiteettia suljettiin Suomessa, Ranskassa ja Englannissa, ja sitä kautta siihen liittyviä kiinteiden kustannusten säästöjä 65 miljoonaa euroa viime vuonna. Tässä on vedetty yhteen nämä kasvuinvestoinnit, joita me ollaan tehty kaiken kaikkiaan vajaa 800 miljoonaa ja merkittävä kokonaissumma. Niistä suurimmat investoinnit tuli jo valmiiksi viime vuoden aikana. Vielä 2 näihin muihin suhteessa pienempää investointia valmistuu tämän vuoden aikana. Tämä Otepään vaneritehdas ja laajennus ja meidän Kaukaalla sellutehtaan parannusinvestointi. Eli me ollaan tultu tällaisen tavallaan investointiperiodin ohjelman loppuvaiheeseen ja nyt aletaan nähdä näistä investoinneista myöskin tulosvaikutusta UPM viimeisellä rivillä. Näistä uudesta liiketoiminnoista tämäkin on ollut muutos UPM:llä. Tuo kuvan oikea puoli pyrkii havainnollistamaan sitä, että nykyään UPM:llä tehdään tietysti paljon tutkimus- ja kehitystoimintaa, mutta myöskin suojataan sitä IPR-osaamista tai patentteja, mitä tämän tutkimuksen tuloksena syntyy, ja tämä patenttihakemusten määrän kasvu on yksi indikaatio siitä uudesta toimintatavasta. Me ollaan Suomessa oltu ihan kärkipäässä yhtiöistä, jos mitataan tosiaan näiden patenttihakemusten määrää. Biopolttoaineet on tietynlainen keihäänkärki tässä, jossa on päästy pisimmälle jo kaupalliseen ja teolliseen tuotantoon. Meillä on myöskin hyvin mielenkiintoisia mahdollisuuksia biokemikaaleissa, jossa on yhtenäväisyyksiä myöskin niihin teknologioihin, joita biopolttoaineissa käytetään, ja myöskin biokomposiitteihin. Esimerkiksi rakennustuotteissa tai tuossa kuvassa näkyy kenellekin kaiutin, jossa käytetään UPM:n biokomposiittia raaka-aineena silloin, kun valmistetaan kaikkein korkealaatuisimpia kaiuttimia, joissa tämmöiset biokomposiitit antaa hyvät akustiset ominaisuudet. Ja näitä innovaatioita tehdään monella alueella. Tässä näkyy kuvia näistä komposiiteista, kaiuttimista, biopolttoaineista, mutta myöskin vaneri, esimerkiksi pari kuvaa tässä. Meidän vaneria käytetään muun muassa rekkojen lattioissa, jossa on erittäin vaativia teknisiä ominaisuuksia. Meidän tarraliiketoiminta näkyy siellä, esimerkiksi erilaiset filmipohjaiset tarrat, mutta myöskin paperissa edelleen innovoidaan. Tässä on esimerkkinä Finnairin Blue Wings, johon ollaan kehitetty paperilaatu, joka paino-ominaisuuksiltaan on yhtä hyvää kuin on aikaisemminkin ollut, tai tavallaan täyttää ne vaatimukset, jotka Finnairilla on, mutta painossa on pystytty säästämään, mikä tarkoittaa alempia polttoainekustannuksia, kun nämä siellä lentokoneen kyydissä matkustaa. Lyhyesti taloudellisesta kehityksestä, joka on ollut vahvaa, niin kuin totesin, meillä on kullekin 6 liiketoiminnolle omat tuottotavoitteet tuolta oikeasta päästä lähtien. Tarraliiketoiminta, vaneriliiketoiminta
erittäin hyvä kannattavuuskehitys ja hyvä tuottotaso, ehkä vähemmän pääomaintensiivistäkin toimintaa, lähellä 20%. Ollaan siellä pääoman tuotoissa. Toisessa päässä energia, jossa meidän tasearvot meidän energialiiketoiminnalle lasketaan käypään arvoon, siksi 6% tavoite, jossa ollaan oltu näissäkin olosuhteissa. Biorefining eli selluliiketoiminta tänä vuonna, myöskin biopolttoaineet kannattaa hyvin ja ylittää tavoitteensa. Ja Aasiassa, kun nyt uusi paperikone on lähtenyt käyntiin, tuo sinne uutta liiketoimintaa, kannattavuuden odotetaan paranevan. Meidän Euroopan Pohjois-Amerikan liiketoimintaa mitataan kassavirralla, koska liiketoiminta ei kasva, sinne ei tietenkään investoida kasvuun ja näin ollen sen rooli on tuottaa kassavirtaa. Tällainen kassavirtapohjainen tuottotavoite meillä on tuossa 10-12% välissä, jota kohti tänä vuonna taas uskotaan palautuvan. Tätä kautta sitten yhtiötason kannattavuusmittarit myöskin on tietysti kehittynyt positiivisesti, sekä liikevoitto, oman pääoman tuotto, että myöskin nettovelka on tullut tosiaan alas, niin kuin tuossa alussa totesin. Meidän osinkopolitiikka on sidottu meidän kassavirta per osake ennen investointeja, eli operatiivisesta kassavirrasta 30-40% meidän tavoitteena on maksaa ulos osinkoina, ja kun meidän kassavirta on parantunut ja tavoitteena on sitä edelleenkin parantaa, sitä kautta halutaan tarjota vakaata ja kasvavaa osinkoa, ja näin myöskin tulevaan yhtiökokoukseen ehdotetaan 75 sentin osinkoa per osake, joka on 5 sentin korotus viime vuoden osinkoon. Eli kaiken kaikkiaan tänä aikana yhtiön arvo on kehittynyt myönteisesti, paitsi että nettovelka on tullut alas, yhtiön markkina-arvo on noussut ja näin ollen koko yhtiön arvo on kehittynyt positiivisesti ja tavallaan yhtiön arvosta yhä suurempi osa on osakkeen omistajilla. Ehkä viimeisenä kuvana vielä tämmöinen havainnollistaminen siitä, että paitsi että UPM:ssä on tehty transformaatiota, muutosta sen suhteen, minkälaisia liiketoimintoja meillä on, miten niitä johdetaan, mikä on meidän liiketoimintaportfolio kokonaisuudessaan. Yhtä lailla on tapahtunut iso muutos tai transformaatio siinä, millä tavalla UPM:ssä pääomaa käytetään. Eli niin kuin totesin tuossa aikaisemmin, kullekin 6 liiketoiminnalle tavoitteena on tehdä huipputulosta, sitä kautta koko ajan parantaa kassavirtaa. Me investoidaan kasvuun, mutta me investoidaan sillä tavalla selektiivisesti niihin liiketoimintoihin, joissa kannattava kasvu on mahdollista. 800 miljoonaa on merkittävä investointisumma kokonaisuudessaan, jossa tuossa aikaisemmin mainitsin. Mutta sen kokoiset investoinnit me pystytään helpostikin rahoittamaan meidän operatiivisesta kassavirrasta, maksamaan hyvä osinko, niin kuin nyt tänä vuonna ehdotetaan maksettavaksi, ja sen jälkeenkin meillä riittää edelleen kassavirtaa taseen vahvistamiseen, ja tavoitteena meillä on siinä toimialan vahvin tase. Ja tässä maailmantilanteessa me uskotaan, että se on hyvä tilanne, koska sen taseen kautta pärjätään varmasti missä tahansa olosuhteissa ja pystytään käyttämään niitä tilaisuuksia hyväksemme, oli se sitten kasvuinvestoinneissa tai yritysjärjestelyissä, jotka edelleen sitten UPM:n muutosta viesi eteenpäin. Eli ehkä mä pysähdyn tähän ja voidaan mennä kysymyksiin. Kiitos Tapio Korpeinen. Puhuit vahvasta taseesta
ja kerroit vähän näistä, mitä sillä voidaan tehdäkin, mutta täällä siitä vielä pyydetään vähän lisää tietoa. Eli teillä vuosikertomuksessakin todetaan, että taseen ansiosta on mahdollisuus toteuttaa valittuja kasvuhankkeita ja toimia, kun strategisia mahdollisuuksia ilmenee. Eli minkälaisia strategisia mahdollisuuksia tässä nyt mahdollisesti kartoitetaan? Joo, niin kuin totesin tuossa, me ollaan tätä meidän yritysportfolion kokonaisuuden muutosta nyt toteutettu investoinneilla niihin liiketoimintoihin, joissa kannattava kasvu on mahdollista, toisaalta rationalisoimalla taas siellä, missä on pakko sopeuttaa ja tällä tavalla se niin kuin painoarvot on muuttunut. Tämmöisessä tilanteessa me uskotaan, että on hyvä strategia olla tavallaan ylimääräistä reserviä taseessa, sikäli mikäli tulee myöskin paitsi investointien, niin yritysjärjestelyjen kautta mahdollista tehdä nopeampia muutoksia mahdollisesti tässä portfoliossa. Ja me ollaan UPM:llä todettu, meillä ei ole pyhiä lehmiä, eli käytännössä kaikkia liiketoimintoja tavallaan tarkastellaan objektiivisesti. On mahdollista sekä yksinkertaista portfoliota, myös divestoinnit on mahdollisia, tai sitten akvisitiot niillä alueilla, joissa me ollaan nyt kasvettu investointien kautta. Ja tätä varten me halutaan, että taseessa on tosiaan sitä reserviä, jotta ainakaan se ei meitä rajoita, jos oikea tilaisuus sitten tulee kohdalle. Näihin liiketoiminta-aloihin liittyen kysytään, että mitkä ovat lupaamimmat kasvualueet? No kyllähän niin kuin tuosta esityksestä tai näistä investoinneista näkee ja kuulee, niin se missä me ollaan kasvettu ja missä me nähdään hyviä mahdollisuuksia kasvaa edelleen pidemmällä tähtäimellä on tällä meidän biorefining-alueella tietysti sellu, mutta myös biopolttoaineet ja toisaalta tämä tarra-arvoketju sekä paperin valmistuksessa että sitten tarralaminaattien valmistuksessa ja tietysti siellä myöskin yksi keskeinen kasvualue on nimenomaan Aasia. Sitten kysytään sellupaperi-integraatio. Kuinka paljon sellutuotannosta käytetään omassa paperituotannossa? Joo, siinähän meillä on tavallaan tällainen UPM:lle erityinen toimintamalli, jossa toisaalta meillä on 3,5 miljoonaa tonnia sellukapasiteettia, sitten 2/3 me myydään yhtiön ulkopuolelle. Toisaalta meidän paperiliiketoiminnassa me myöskin kulutetaan sellua, josta merkittävä määrä me ostetaan yhtiön ulkopuolelta ja itse asiassa tavallaan balanssi siitä on se, että meidän oma tuotanto on noin 500 000 tonnia pyöreästi enemmän kuin meidän sisäinen kulutus. Miksi me toimitaan näin? Sen takia, että me uskotaan, että tällä tavalla toimimalla ulkoisilla markkinoilla, hyödykemarkkinoilla sekä ostajana että myyjänä me pystytään optimoimaan ja tekemään päätöksiä paperiliiketoiminnalle ja selluliiketoiminnalle niiden omista lähtökohdista. Paperin tai sellun toiminta ei ole tavallaan riippuvainen siitä, minkälaiset esimerkiksi paperin käyntiasteet on. Sellutehtaat aina voi kuitenkin käydä täysillä ja päinvastoin. Ja tämä on sekä strategisesti tuo meille liikkumavaraa että myöskin ihan operatiivisesti myöskin tehokkuutta. Sitten palataan vielä taserakenteeseen. Kysytään, että kuinka paljon on tulevaisuudessa tarkoitus käyttää velkavipua? No mä sanoisin sillä tavalla, että niin kuin mä totesin tuossa, jos akvisitioita ajatellaan ja siinä ehkä velkavivun käyttöä, niin silloin tietysti me haluttaisiin löytää sellaisia kohteita, jotka tosiaan vie tätä meidän liiketoimintaportfolion muutosta eteenpäin. Nykytilanteessa sen näköinen tase, kun meillä on tänään, on järkevä. Mutta jos sitten löytyy sellainen järjestely, jossa tämä meidän kokoonpano muuttuu, sitä kautta sen myöskin tavallaan rahoituskapasiteetti paranee, niin siinä tilanteessa voidaan kyllä velkavipua käyttää ihan merkittävästikin, että kyllä siinä mielessä niin kuin miljardiluokan järjestelyt on meille mahdollisia. No sitten kysytään riskeistä. Mitkä ovat suurimmat UPM-liiketoimintaan kohdistuvat riskit?
No tietysti me ollaan globaali yhtiö, me ollaan silloin yhtä lailla kuin muutkin globaalit yhtiöt tavallaan alttiita muutoksille maailmantalouden kehityksessä. Paljon tietysti nyt viime aikoina on ollut kysymysmerkkejä esimerkiksi Kiinan kehityksen suhteen. Kiina on meille merkittävä markkina. Toistaiseksi voi sanoa, että meillä on Kiinassa mennyt oikeinkin hyvin, koska meidän liiketoiminnat käytännössä kuitenkin on riippuvaisia kuluttajakysynnästä ja vielä kuluttajakysynnässäkin tämmöistä hyvin päivittäisistä tuotteista, niin kuin hygieniatuotteista tai ruokapakkaukseen kulutettavista tarramateriaaleista ja vastaavista. Eli siinä mielessä tämä Kiinan talouden hidastuminen ei toistaiseksi vielä ainakaan tällä tasolla tämmöisten päivittäisten kuluttajatuotteiden kysyntään vaikuttanut sillä tavalla, että se olisi ollut meidän toiminnalle negatiivinen asia. Toki jos Kiinassa tulisi joku isompi rysähdys, joka sitten vaikuttaisi kuluttajakäyttäytymiseen, se olisi tietysti riski meillekin. No sitten lopuksi UPM pähkinänkuoresta. Mitä toivotatte me sijoittajina muistamme ja miksi kannattaisi olla UPM:n osakkeenomistaja? No niitä avainasioita tietysti tässä tuli esille. Erittäin vahva kassavirta, joka on meille aina tärkeää ja tavoitteena, joka takaa hyvän osinkotuoton ja osingonmaksukyvyn. Vahva tase, joka mahdollistaa sen, että me pystytään ja tullaan jatkamaan sitä portfoliomuutosta, ja liiketoimintamuutosta, jota UPM on nähty jo toteuttavan tähän mennessä, ja tulevaisuuden myötä uudet liiketoiminnat myöskin siihen portfolioon mukaan, niin sitä kautta myöskin ehkä yhtiön arvostuskerroin pörssissä muuttuu. Kiitos Tapio Korpeinen. Kiitos. Ja kiitos teille, että osallistuitte Pörssisäätiön pörssi-iltaan. Ja tämä oli hieno päätös veronmaksajien veropäiville. Toivottavasti nähdään viimeistään ensi vuonna uudestaan. Oikein turvallista kotimatkaa.